Hyvää iltapäivää, arvoisat ihmiset, ja onpa kiva nähdä, että meillä on tupa täynnä täällä meidän uudessa Marsion tilassa. Olen Jussi Impio ja vastaan Aallolla kestävyysasioista, ja minulla on suuri ilo toivottaa teidät tervetulleeksi iltapäiväksi keskustelemaan ilmastosta, ilmastonmuutoksesta ja ilmastoratkaisusta, ja ehkä erityisesti siitä, että minkä takia se ratkaisujen käyttöönotto on niin kiusallisen vitkasta, siltä ainakin meistä tuntuu. Meillä on ympärillä erilaisia kriisejä, on huoltosuhde heikkenee ja sotia syttyy, eikä ilmastokeskustelu aina saa ihan sitä roolia ja kaistaa, joka sille kuuluisi tämän kaiken muun huolen keskellä. Meidän iltapäivä tänään huipentuu paneelikeskusteluun, mutta ihan ensiksi aloitamme syväsukelluksella ilmastotieteeseen ja ilmastotilaan, ja näihin syvyyksiin meidät upottaa kansainvälisen ilmastotyön suomalainen suurmies, Ilmastotieteen laitoksen pääjohtaja, Suomen IPCC-johtaja Petteri Taalas. Tervetuloa, Petteri. Joo, tervetuloa munkin puolestani, ja tosiaan en tiedä onko tämmöisen suurmies, mutta tämmöisen messenger of bad news, se on ehkä ollut mun tämmöinen brändi tuolla maailmalla viime aikoina. Onko se klikkeri missä täällä? Siellä. Jees, eli mä kerron teille nyt, mitä me tiedetään ilmastonmuutoksesta, ja näytän hyvin paljon viimeisimmän IPCC-raportin kuvia tässä, ja sitten kerron myöskin, mitä Suomessa on tekeillä ja miten tämä koskettaa Suomea, ja lopuksi semmoisia vähän toivon pilkahduksia myöskin sen IPCC-raportin pohjalta, ja mitä myöskin YK-näkökulmasta, miten me tätä ongelmaa ratkaistaan. Mä olen ollut siinä YK:n ilmastotoiminnan ytimessä viimeiset 8 vuotta, ja nyt on ollut tämän vuoden alusta takaisin Suomessa. Tätä ilmastoviestintää on harrastettu myöskin valtion päämiesten keskuudessa, ja minulla on ollut ilosta tehdä siellä VMOssa muun muassa Kiinan varapääministerin kanssa. Tapasin viime vuonna Japanin keisarin kanssa, viettiin puoli päivää, ja sitten mä olin myöskin mukana valmistelemasta viime COP-kokousta, jota isännöitiin siellä Dubaissa, ja on tavannut näitä asiasta kiinnostuneita henkilöitä runsaasti viime aikoina. Mutta ensinnäkin, kun täällä on myöskin tätä Aallosta, tätä ekonomiaa, niin tämä ilmastonmuutos ei ole pelkästään tämmöinen mukava lämpötilakysymys, onko pari astetta lämpimämpää, ja sehän kuulostaa ihan kivalta ja silleen. Mutta tämä on myöskin talouskysymys, ja maailman talousfoorumi, joka kokoontuu siellä Davosissa, joka tammikuussa, niin he arvioi aina vuosittain, että mitkä on suurimpia riskejä maailmantaloudelle 2 vuoden skaalassa ja myöskin 10 vuoden skaalassa. Jos katsotaan tuota 10 vuoden osuutta, eli tätä oikeanpuolimaista, näette, että nämä sään ääriilmiöt on jo 10 vuoden skaalassa merkittävä kysymys taloudellisesti, ei pelkästään tämmöinen viihtyvyys tai ihmisten kuolemiskysymys. Mutta nyt mä kerron teille, mitä me tiedetään ilmastonmuutoksesta. Ja meille luonnontieteilijöille tämä asiat on joko me mitataan näitä asioita tai me lasketaan näitä asioita. Eli nämä on niin kuin faktapohjaisia, nämä ei ole tämmöisiä koulukunta-asioita, kun monissa muissa tieteissä on koulukuntia, ja voidaan olla aika eri mieltä sen takia, että faktanäkemykset on erilaisia. Kun me ollaan täällä Aallossa, niin minun pitää näyttää teille muutama yhtälö, että mä näiden avulla sitten vähän lisään tätä omaa uskottavuuttani. Eli me pystytään tämä ilmakehäjärjestelmä ihan fysiikan lakien avulla hanskaamaan. Ja näistä tietysti yksi sovellus on sääennusteet, ja siellä ongelmana on se, että me ei koskaan tiedetä sitä alkutilaa riittävän hyvin, että se ennuste olisi täydellinen. Ja näissä ilmastomalleissa me käytetään tätä samaa fysiikkaa, mutta me lasketaan tämmöisiä 10 vuoden keskimääräisiä ilmastosuureita. Itse asiassa meillä tällä hetkellä on haaveina, että me päästäisiin niin tarkkaan erottelukykyyn näissä malleissa, että me voitaisiin sanoa, mitä tapahtuu sään ääriilmiöille tulevaisuudessa. Se kyky meiltä tällä hetkellä puuttuu.
Mutta niillä ensimmäisillä ilmastomalleilla, joita käytettiin siinä ensimmäisessä IPCC-raportissa vuonna 1990, niin niillä malleilla on kyetty aika hyvin jo ennustamaan se, mitä on tapahtunut tähän päivään mennessä. Ja niillä on kyetty myöskin tämän viimeisen 150 vuoden ilmastokehitys varsin hyvin kuvaamaan. Mutta en viitsi teitä enempää ahdistella näissä asioissa. Ja sitten me kyetään tiettyjä asioita siellä parametrisoimaan, ei pelkästään fysiikan lakien avulla. Esimerkiksi pilvien käyttäytyminen on vielä niin pieniskaalaisia ilmiöitä, että niitä ei kyetä täysin fysiikan lailla hanskaamaan. Mutta havainnot on se meidän perusta, ja se mun edellinen työnantajani, maailman ilmatieteen järjestö, on luonut standardit näille havainnoille, ja tämä järjestö on toiminut jo 1800-luvun puolivälistä asti, ja me luotiin esimerkiksi standardit maailman lämpötilahavainnoille, ja sen avulla on kyetty tämä hyvin pieni ilmastosignaali saamaan ulos datasta. Ilman näitä standardointeja me ei ehkä oltaisi tiedostettu, että meillä on edes koko ilmastonmuutosilmiötä. Ja yksi asia, mitä me ollaan havaittu, mistä on nyt tuolta 50-luvun lopusta dataa, on nämä keskeisten kasvihuonekaasujen pitoisuudet. Ja sit kun me mennään vielä pidemmälle, me voidaan jäätikkökairauksilla mennä 800 000 vuotta tästä hetkestä taaksepäin. Ja näin korkeita pitoisuuksia hiilidioksidissa ja metaanissa ei ole nähty 800 000 vuoteen. Ja tämä hiilidioksidipitoisuus on kasvanut sitten esiteollisen ajan noin 150%, metaanipitoisuus yli 250% ja typpioksiduuli reilu 100%. Ja valitettavasti me ollaan vuodesta toiseen rikottu näitä ennätyksiä. Eli tässä reaali-ilmakehässä me ei ole vielä nähty mitään myönteistä käännettä näiden kasvihuonekaasujen pitoisuuksista. Ja tässä on kuvattu sitä, että miten tärkeitä eri lähteet näissä tässä on, ja mitkä tekijät on tätä meidän planeettaa lämmittänyt tähän mennessä. Ja tuo sininen väri tuossa graafissa kertoo sitä, että mikä on fossiilisten polttoaineiden vaikutus. Eli se on 2/3 tästä ongelmasta. Ilman siihen merkittävää puuttumista me ei kyetä tätä ongelmaa hanskaamaan. Sitten tuo oranssi väri tuolla kertoo metsien hävitystä, ja tässä on erityisesti nämä trooppiset ei-uusiutuvat sademetsät on keskeinen asia. Noin 20% tästä ongelmasta liittyy metaaniin, ja sitä tulee trooppisilta soilta, nautakarjanpidosta ja myöskin riisiviljelystä. Huono uutinen vegaaneille, että riisikään ei ole ilmastomyönteinen ruokatarvike. Ja metaani poikkeaa tuosta hiilidioksidista siinä mielessä, että metaanin elinikä on vain 11 vuotta. Että se on periaatteessa helpompi ongelma hanskattavaksi kuin hiilidioksidi, koska taas se hiilidioksidin luontainen poistuminen ilmakehästä tapahtuu tuhansien vuosien skaalassa. Ja sen takia presidentti Obama aikanaan sanoi, että we are the first generation to know about this problem and we are also the last generation to solve this problem. Sitten tuolla on muita typpioksiduulia ja nämä otsonia tuhoavat kaasut on myöskin tässä mukana. Ja myöskin Ilmatieteen laitoksella me tehdään tätä tutkimusta sekä maanpintahavaintojen pohjalta, me pyöritetään tätä Euroopan hiilidioksidin ja kasvihuonekaasujen seurantaverkostoa tuolta Kumpulasta käsin. Ja sitten me tehdään kasvavassa määrin myöskin satelliittipohjasta tutkimusta, ja parhaillaan on kehitteillä sellainen uusi systeemi, missä yhdistetään satelliittidataa ja maanpintadataa, jolloin saadaan parempi kuva siitä, mitä tapahtuu päivästä toiseen nieluille ja lähteille. No, tässä on kuvattu sitä, että mistä syntyy fossiilisia päästöjä kaikista eniten, eli nämä punaiset laatikot tässä on semmoisia alueita, eli USA on molemmat rannikot, Eurooppa, Lähi-itä, Eteläinen Afrikka ja Itäinen Aasia. Ja sitten noilla sinisillä laatikoilla on kuvattu sitä, että mistä syntyy taas eniten biosfääriperäisiä päästöjä, ja siellä nähdään, että nämä trooppiset sademetsät on se keskeinen alue, jotka ei uusiudu samalla tavalla kuin meidän pohjoiset havumetsät. Ja viime vuonna me rikottiin kaikkien aikojen ennätys lämpötiloissa ja oltiin hyvin lähellä sitä Pariisin sopimuksen alarajaa, eli 1,45 astetta normaalia lämpimämmässä tilassa, ja arvio on se, että tästä vuodesta saattaa tulla vielä lämpimämpi, jolloin me mahdollisesti rikotaan sen Pariisin sopimuksen alaraja ainakin tilapäisesti, ei vielä pysyvästi, mutta ensi vuosikymmenellä arvio on se, että me ollaan jo pysyväisluontaisemmin niissä lukemissa. Ja tämä vuodesta toiseen vaihtelevuus, mitä näette tuossa, niin se liittyy
valtamerien, erityisesti Tyynen valtameren pintalämpötilojen käyttäytymiseen, ja viime vuosi oli niin sanottu El Niño-vuosi, jolloin siellä Tyynellä valtamerellä oli lämpimämpää kuin muuten. Ja sitten nämä edelliset vuodet oli La Niña-vuosi, jolloin taas siellä oli kylmä poikkeama, ja sen takia me ei rikottu sitä kaikkien aikojen ennätystä. Mutta tämä trendi on aika selvä tästä viime vuosikymmenten osalta. Ja IPCC arvioi myöskin sitä, että mitä on tapahtunut näille sään ääriilmiöille. Tässä on 3 maailmankarttaa. Käyttäkää vähän mielikuvitusta, että mistä näette eri mantereet, missä on Amerikat, missä on Euraasia, missä on Australia ja niin edelleen. Ja nämä punaiset värit tässä kertoo alueita, missä on nähty helleaaltojen lisääntymistä. Eli melkein koko maailma on nähnyt helleaaltojen lisääntymisen. Vihreät värit kertoo sitä, että missä on nähty tulvaongelmien lisääntymistä, ja noin puolet maailmaa on kokenut tulvaongelmien lisääntymisen. Ja sitten noilla oransseilla väreillä on kuvattu sitä, että missä on nähty taas kuivuusongelman lisääntymistä, ja siinä on noin 1/3 maailmasta on näitä kokenut. Ja jotkut alueet, niin kuin Länsi-Eurooppa tai Kiina, on kokenut molempia, että vuorovuosin on ollut tulvaongelmia ja vuorovuosin on ollut taas hellettä ja kuivuutta. Ja meret on varastoinut suurimman osan tästä lisälämmöstä, mitä meidän planeetalle on tuotettu, ja meret on ryhtynyt lämpiämään kaikissa syvyyksissä, ja tämä tuottaa lisää energiaa trooppisille myrskyille. Itse asiassa parhaillaan taas Karibialla on tämmöinen 5-kategorian hurrikaani käynnissä, joka tulee osumaan sekä Meksikoon että Floridaan. Ja samoin näitä trooppisia myrskyjä havaitaan nyt laajemmalla alueella kuin aikaisemmin. Esimerkiksi itäinen Afrikka ei ole kokenut näitä sykloneja aikaisemmin siinä mittakaavassa, mitä on taas viime vuosina tapahtunut. Ja samoin tähän lämmenneeseen ilmakehään mahtuu enemmän kosteutta, jota haihtuu tästä lämmenneestä merivedestä, ja arvio on se, että meillä on noin 10% enemmän kosteutta ilmakehässä tällä hetkellä verrattuna aikaisempiin aikoihin. Ja arktinen alue on se alue, mikä on lämmennyt kaikista eniten, ja se liittyy tämän lumi- ja jääpeitteen kutistumiseen tuolla alueella, joka tehostaa sitä lämpenemistä, ja arvio on se, että me ollaan sulatettu noin 75% tämän arktisen alueen jäämassasta. Ja siellä on käytännössä semmoista yksivuotista jäätä jäljellä, kun aikaisemmin siellä oli myöskin 2, 3 ja 4 vuotta vanhaa jäätä. Ja arvio on se, että noin 2040-luvulla arktinen alue tulee olemaan kesäkaudella ja alkusyksystä jäätön, joka sitten tietysti mahdollistaa merenkulkua siellä ilman jäänmurtoavustusta, ja saattaa olla, että itäinen naapurimme haaveilee, että he pääsisivät näitä öljy- ja kaasuvarojaan sieltä paremmin hyödyntämään, mikä tietysti olisi ilmaston kannalta kielteinen juttu. Ja osin tämä ilmakehäkone pyörii sen varassa, että mikä on lämpötilaero tropiikin ja napojen välillä, ja nyt kun me ollaan sitä arktista aluetta lämmitetty enemmän, niin me ollaan muutettu myöskin samalla tämän pohjoisen pallonpuoliskan sääjärjestelmien käyttäytymistä, ja havaitaan entistä useammin tämmöisiä paikalleen jämähtäneitä säätiloja, eli korkeapaineita, jotka tuottaa kesällä hellettä ja kuivuutta, ja sitten talvikaudella nämä korkeapaineet saattaa pulauttaa kylmää ilmaa matalammille leveysasteille. Ja toisaalta sitten matalapaineet saattaa kulkea päivästä toiseen samaa reittiä tai jämähtää paikalleen, mitä on tapahtunut tässä viime viikkoina Euroopan eri alueilla. Ja uusi piirre on se, että myöskin Etelämantereen jääpeite on ryhtynyt sulamaan. Ja se oli hyvin pitkään stabiili tai jopa kasvava, mutta viime vuonna me havaittiin, ja myöskin edellisenä vuonna havaittiin yllättävän pieniä Etelämantereen ympäröivän jääalueen kattavuuksia. Eli tämä on uusi piirre, ja tietysti silloin se on huono uutinen siinä mielessä, että siellä Etelämantereella meillä on se kaikista suurin jäämassa, joka sitten pitkällä tähtäimellä tulee ohjaamaan sitä, että mitä meriveden pinnan nousulle tapahtuu. Jäätiköiden sulaminen on kiihtynyt. Nämä punaiset palkit tuossa kuvastaa sitä, miten paljon jäätiköiden massasta on hävinnyt, ja arvio on se, että valtaosa jäätiköiden massasta tullaan menettämään tämän vuosisadan loppuun mennessä. Ja tämä jäätiköiden sulamispeli me ollaan menetetty, ellei me keksitä keinoa, millä me otetaan isoja määriä hiilidioksidia ilmakehästä talteen. Ja myöskin tämä tarkoittaa sitä, että se meriveden pinnan nousu tulee jatkumaan pahimmillaan jopa tuhansia vuosia. Eli se luontainen hiilidioksidin poistuminen on iso kysymys. Ja nämä jäätiköt on merkittäviä asioita maailman veden saatavuuden kannalta, eli
eli maailman isot joet saa osa vedestään näistä sulavista jäätiköistä, ja samalla kun se jäätiköt hupenee, niin sitä vettä saadaan vähemmän. Tässä graafissa nämä vaaleansiniset värit kuvastaa sitä, että mikä on jäätiköistä sulavan veden osuus isojen jokien vedestä. Eli esimerkiksi tuolla Aasian alueella nähdään aika paljon vaaleansinistä väriä, ja tämä tummansininen väri taas kertoo, miten paljon sitä vedestä on kotoisin sateesta. Ja taas Euroopassa meillä valtaosa vedestä on sadevettä, eli Euroopassa ei ole niin iso asia. Sitten molemmissa Amerikoissa näette myöskin aika paljon vaaleansinistä väriä, eli molempien Amerikkojen joet on tässä myöskin tietyllä lailla vaaravyöhykkeessä, ja esimerkiksi siellä USA:n länsiosissa jo tällä hetkellä kärsitään vesipulasta. Ja Grönlanti on osa tätä arktista aluetta, ja siellä tämä sulaminen on jatkuvasti kiihtynyt, ja viime vuonna me saavutettiin ennätys tässä sulamisessa, ja Grönlannin koko sulattaminen tarkoittaisi noin 7 metrin meriveden pinnan nousua, ja sen Etelämantereen jäätikön kokonainen sulattaminen tarkoittaisi noin 60 metrin meriveden pinnan nousua. Näin ei ole historiassakaan tapahtunut, eli kaiken sulattaminen ei ole näköpiirissä, mutta se sulaminen kiihtyy, ja tämä vaikuttaa meriveden pinnan nousuun. Ja ilmastonmuutos itse asiassa koetaan niin kuin haittavaikutuksiltaan eniten tämän vesikysymyksen kautta, sekä tämän jäätiköiden sulamisen osalta, mutta myöskin näiden sadeolojen ja haihtumisolojen muutoksen kautta. Ja tätä ongelmaa pahentaa sitten väestön kasvu. Afrikassa saattaa olla, että meillä on tämän vuosisadan lopussa jopa 4 miljardia ihmistä, ja samalla ilmasto-olosuhteet monissa osin Afrikkaa muuttuu huonompaan suuntaan, eli veden tarve kasvaa sekä ihmisten käyttöön että maatalouden käyttöön, ja samalla se väestö kasvaa. Ja Afrikka on yksi tämmöinen huolenaihe tässä, joka varmasti tulee olemaan tätä pakolaisuutta ruokkiva kysymys. Ja sama pätee Lähi-itään ja eteläiseen Aasiaan, niin siellä näyttää aika paljon väriä tähän liittyen. Ja sitten siihen väestökasvuongelmaan olisi syytä puuttua myöskin, ja taas YK:n puolelta me ollaan oltu vähän hampaattomia, koska tämä islamilainen maailma ja myöskin katolinen kirkko ei ollut kovin suosiollisia tämän väestönkasvun hillintään. Ja itse asiassa, jos meillä olisi vain 1 miljardi ihmistä tällä planeetalla, niin meillä ei olisi merkittävää ilmasto-ongelmaakaan, että se tämä väestö on yksi kysymys tässä. Meriveden pinnan nousu on noin tuplaantunut, se oli noin 2 milliä vuodessa parikymmentä vuotta sitten, ja viime aikoina me ollaan nähty semmoista 4-5 milliä meriveden pinnan nousua, ja tässä on kasvava komponentti tulee näistä jäätiköiden sulamisista. Tässä on myöskin takana tämä meriveden lämpölaajeneminen, joka on tuottanut osan tästä ongelmasta. Ja tässä on kuvattu graafilla sitä, että mikä on ollut tämä lämpötilakehitys tähän päivään mennessä ja mitä kohti me ollaan menossa. Eli ensimmäinen viesti tästä kuvasta on se, että meillä ei ole paluuta viime vuosisadan viileämpään ilmastoon, eli näitä sinerrettäviä harmaita värejä ei ole tällä vuosisadalla näköpiirissä. Ja toinen viesti tässä on se, että tämä muutos tulee joka tapauksessa jatkumaan lähivuosikymmenet. Jos me kyetään pääsemään näihin Pariisin rajoihin, eli tuo very low on se 1,5 asteen tavoite, joka käytännössä alkaa olla aika vaikea saavuttaa, ja sitten on tuo low, joka on 2 asteen tavoite. Molemmissa tapauksissa me voitaisiin se negatiivinen trendi näissä helleaalloissa, näissä tulvakysymyksissä, kuivuudessa ja trooppisissa myrskyissä, niin voitaisiin tämä trendi katkaista 2060-luvulla, jos me päästään niihin Pariisin lukemiin. Tällä hetkellä me ollaan matkalla intermediate-suuntaan, eli tuommoista 2,5–3 asteen haarukkaan, joka tarkoittaa sitä, että se negatiivinen trendi jatkuu jopa seuraavalle vuosisadalle. Eli on hyvät syyt pyrkiä niihin Pariisin sopimuksen rajoihin. Ja yksi muutos, mikä on näköpiirissä, on se, että meidän maaperän kosteus tulee muuttumaan, ja se liittyy tähän korkeampiin lämpötiloihin, jossa haidunta on suurempaa, ja myöskin näiden sadeolojen muutokseen. Ja tässä ylärivin graafeissa nähdään eri lämpenemisskenaarioita, ja nämä ruskeat värit kertoo maaperän kuivamista, ja vihertävät värit kertoo maaperän kosteuden lisääntymistä. Ja esimerkiksi molemmissa Amerikoissa nähdään
nähdään ruskeita väriä joka tapauksessa, ja sitten kun mennään näihin suurempiin lämpenemislukemiin, niin sitä nähdään sitten taas enemmän. Ja samoin Välimeren alue on joka tapauksessa tämmöinen kuivava alue, jossa sitten myöskin nämä korkeammat lämpötilat tekee olosuhteet siellä ikävämmiksi. Sama pätee eteläiseen Afrikkaan, itäiseen Aasiaan ja Australian alueeseen. Ja yksi semmoinen seurattava alue on tämä Amazonasin alue, jossa on jo havaittu, että siitä Amazonasin vanhasta hiilinielusta on tullut hiililähde, ja samalla me ollaan muutettu sitä paikallisilmastoa kuivempaan suuntaan. Ja meriveden pinnan nousuarviot on noin konservatiivisesti on noin 0,5 metriä-metri per vuosisata, mutta NASA on tehnyt myöskin arvioita siitä, että se Etelämantereen jäätikkö saattaa sulaa nopeammin, jolloin sitten nähtäisiin 2300 mennessä jopa 10 metrin meriveden pinnan nousu. Eli tähän liittyy suurta epävarmuutta, mutta tämä konservatiivinen arvio on 0,5 metriä-metri per vuosisata. Ja tosiaan tämä peli meillä ei ole enää meidän käsissä, että me voidaan varjoida sitä, miten nopeasti se nousee, mutta se nousu joka tapauksessa tulee jatkumaan, ellei tee hyvät insinöörit keksi keinoa, millä me poistetaan suuri määrä hiilidioksidia ilmakehästä. Ja Suomi on osa tätä arktista aluetta, eli meillä tämä muutos on suurempaa kuin maailman keskiarvo, eli meidän lämpenemislukemat on vähintään kaksinkertaisia maailman keskiarvoon verrattuna, ja talvikaudella noin 3-kertaisen maailman keskiarvo. Ja sademäärät on kasvanut jo tähän mennessä, mikä näkyy, tuossa kohta mä näytän siitä graafin, ja erityisesti tämä talvikauden sateet lisääntyy, ja se, että onko se sade vettä vai lunta, niin se riippuu lämpötilasta. Ja arvio on se, että Lapissa meillä on jatkossa enemmän lunta, mutta se lumipeitteinen kausi on lyhyempi, ja täällä etelässä meillä on taas enemmän vesisadetta, mutta vuodesta toiseen vaihtelevuutta meillä on edelleenkin, että tätä ei tapahdu joka vuosi. Ja kesällä tämä helleaaltojen riski kasvaa, ja tosiaan näitä paikalle jämähtäneitä säätiloja voidaan kokea entistä enemmän, ja tämmöinen vaihtelevuus on jo tähän mennessä kasvanut ja tulee vaihtelemaan, tulee jatkumaan. Ja meriveden pinnan nousu täällä Suomessa on matalampaa kuin muualla maailmassa, eli tämä maan kohoaminen on tähän mennessä kompensoinut sitä tai jopa ollut negatiivista tuolla länsirannikolla, ja täällä etelärannikolla on nähty noin puolet maailman keskiarvosta, eli täällä se maan kohoaminen on vähän pienempää kuin siellä lännessä. Ja Suomessakin tämä muutos on havaittu, eli meiltä on hävinnyt tämmöiset kylmät anomaliat. Me ollaan nähty tuommoinen 3-4 astetta lämpeneminen Suomessa tähän mennessä, mutta tämmöistä vuodesta toiseen vaihtelevuutta meillä esiintyy aika suuressa skaalassa. Ja sademäärät on kasvanut koko maassa, ja täällä etelärannikolla vähän vähemmän kuin keskisessä Suomessa ja pohjoisessa Suomessa. Ja ilmastovyöhykkeet on siirtymässä kohti pohjoista, eli se mikä meillä on tällä hetkellä täällä etelärannikon ilmasto, niin se tulee olemaan tuossa vuosisadan puolivälin jälkeen sitten ilmastoa tuolla eteläisessä Lapissa, ja samalla meille taas tänne Etelä-Suomeen työntyy noin Pohjois-Saksan ilmasto. Sitten lopuksi vielä käydään läpi sitä, että miltä tämän ongelman torjunta näyttää. Tässä on noin yhdellä slaidilla kuvattuna sitä, että mikä meidän haaste. Eli tässä on energian käyttö kaikkiin tarpeisiin, energiatuotantoon, teollisuuteen, liikenteeseen ja niin edelleen. Ja se on 85% fossiilista energiaa toistaiseksi ja vain 15% ilmastomyönteistä energiaa, eli vesivoimaa, ydinvoimaa ja uusiutuvaa energiaa. Ja meidän pitäisi kyetä nyt lähivuosikymmenä kääntämään nämä luvut päälailla, jos me halutaan tässä tämä ongelma ratkaista. Ja ketkä näitä päästöjä sitten tuottaa? Tässä on slaidi IPCC-raportista, eli itäinen Aasia on tällä hetkellä maailman ykköspäästä, ja tällä hetkellä noin 1/3 maailman päästöistä tulee tuolta itäisestä Aasiasta, ja kakkosena on sitten Pohjois-Amerikka, ja Eurooppa on tänä päivänä tuottaa noin 7% maailman päästöistä. Eli Eurooppa, joka on ollut ilmastonmuutoksen torjunnan veturi, niin ei yksin kykene tätä ongelmaa ratkaisemaan, mutta me ollaan näytetty hyvää esimerkkiä muulle maailmalle. Sitten tuolla ylhäällä on tämmöinen 2% lukema, joka on rajat ylittävä lentoliikenne ja laivaliikenne yhdessä, eli se tuottaa 2% maailman päästöistä. Et meillä varmasti kaikilla on sellainen kuva, että tämä lentäminen on kaikista pahin juttu, mitä ilmastonmuutoksen
osalta voidaan tehdä, niin se on kuitenkin suhteellisen pieni tekijä tässä kokonaisuudessa. Ja sitten ketkä tässä on näitä ilmastopahiksia ja ketkä on ilmastohyviksiä. Ilmastohyviksiä meillä ei ole maailmassa ollenkaan. Tässä on IPCC:stä kerrottu sitä, että miten paljon me ollaan tuotettu päästöjä käyttämällä fossiilista energiaa ja miten paljon me ollaan tuotettu päästöjä hävittämällä meidän metsiä. Ja Pohjois-Amerikka on ykkönen, siellä on käytetty eniten fossiilienergiaa ja myöskin hävitetty metsäalaa. Eurooppa on käyttänyt fossiilienergiaa, mutta meidän metsäala nettona ei ole Euroopassa vähentynyt tällä 170 vuoden jaksolla. Mutta sitten kun otetaan esimerkiksi latinalaista Amerikkaa, niin siellä on tuotettu iso päästö tällä metsien hävityksellä ja sama pätee Afrikkaan ja tuonne Oseanian alueelle. Eli meillä ei ole ilmastohyviksiä maailmassa, vaan tämä on yhteinen haaste. Ja hyvää kehitystä on myöskin käynnissä. Mä lupasin vähän toivon pilkahduksia kertoa tässä esityksessäni, eli päästöjä on ryhdytty vähentämään, ja 32 maata on tällä 15 vuoden jaksolla vähentänyt päästöjään, ja nämä siniset palkit kertoo päästöjen vähenemään, ja nuo punaiset palkit kertoo taas talouskasvua. Ja tästä on pari viestiä tästä slaidista, eli meillä ei ole automaattista korrelaatiota talouskasvun ja päästöjen kasvun välillä. Esimerkiksi Singapore on pudottanut päästöjään lähes 20% ja samalla heidän talous on tuplaantunut. Eli me voidaan erottaa se talouskasvu ja päästöjen kasvu. Ja parhaiten tällä ajanjaksolla on menestynyt Tanska, joka on luopunut kivihiilestä, joka oli heidän energiantuotannon ydintä vielä parikymmentä vuotta sitten, ja kakkosena Britannia ja kolmantena Suomi. Talouskasvu lukemissa me ollaan Suomessa pärjätty huonommin kuin nämä monet muut maat. Ja tässä on USA, Japani, Singapore muun muassa myöskin mukana. Toinen toivoa herättävä slaidi on tässä, eli tässä on kuvattu näiden ilmastomyönteisten energiaratkaisujen hintoja. Ja nuo harmaat palkit tuolla joka slaidissa kertoo fossiilienergian hintaa, ja hyvä uutinen on se, että sekä tuulienergian että aurinkoenergian hinnat on pudonnut alle fossiilienergian hintojen, eli on kannattavampaa investoida näihin muotoihin kuin klassiseen fossiilienergiaan. Tämän takia muun muassa USAssa on aika voimakas investointiohjelma käynnissä. Merituulienergia, se ei ole vielä pudonnut alle fossiilienergian hintojen, ja Suomessa meillä on vielä tekemissä jään kanssa, eli meille se merituulen rakentaminen on kalliimpaa, että saa nähdä, rakennetaanko Suomeen suuressa mittakaavassa merituulta. Ja sitten myöskin sähköautojen ja akkujen hinnat on pudonnut ja putoaa jatkuvasti, ja se on hyvä uutinen tässä suhteessa. Tässä on maailman energiajärjestön näkemys siitä, että miten me edetään tässä muutoksessa, ja maailman energiajärjestössä uskotaan, että tämä muutos on todella kiihtyvässä vaiheessa, ja he ovat yllättyneitä siitä, miten tässä asiassa on edetty. Ja tuossa oikean puolen palkit kertoo siitä, että mitä tämmöisiä vähäpäästöisiä energiaratkaisuja ollaan ottamassa käyttöön ja mitä siinä on parhaillaan tekeillä. Ja näette, että tätä uusiutuvaa energiaa, modernia bioenergiaa, ydinvoimaa ja myöskin fossiilienergian käyttöön, niin että me otetaan ne hiili talteen niistä päästölähteistä, ja sitä rakennetaan voimakkaasti lisää. Ja tällä tiellä me parhaillaan ollaan, ja on mielenkiintoista nähdä, että tullaanko meillä saavuttamaan jopa se Pariisin sopimuksen 2 asteen taso, jos tämä muutos jatkuu niin kuin on toivottu. Ja Suomessa me ollaan sidoksissa tähän EU:n 2050-tavoitteeseen, josta parhaillaan käydään keskustelua, että pitäisikö se tiivistää 2040, ja tästä näette myöskin, mitkä on ne eri päästöalueiden suuruusluokat, eli energiantuotanto, liikenne ja teollisuus on ne isoimmat sektorit. Täällä Suomessa asuminen, kiinteistöt tuottaa päästöjä, ja myöskin EU:ssa maatalous tuottaa päästöjä, ja skenaario on se, että maatalous tulee tuottamaan päästöjä vielä 2050, eli täysin päästötöntä maataloutta ei ole olemassakaan, mutta sielläkin voidaan harrastaa keinoja, joilla näitä päästöjä vähennetään. Sitten tuossa alhaalla kuvattu tätä hiilinielun osuutta tuolla viivoitetulla vihreällä alueella, ja sitä hieman on suunniteltu lisättäväksi.
Ja sitten tuolla punaisella viivoituksella ihan alimpana on kuvattu näitä teknisiä hiilinieluja, ja niihin ei vielä tähän mennessä suuressa mittakaavassa uskota. Toivottavasti niistä tulee keino, mutta tämä on tietysti teidän tulevien insinöörien käsissä, että miten hyvin niissä tässä edetään. Ja Suomen yksi haasteista on se, että me ollaan sidottu tämä meidän 2035 tavoite tähän hiilinieluun, joka poikkeaa monen muun maan tavoitteista, ja on käynyt ilmi, että nämä Suomen vanhenevat metsät ei enää sidokkaan niin paljon hiiltä kuin ne aiemmin sitoi silloin, kun ne oli nuorempia, ja sitten meidän metsien käyttö oli lisääntynyt, ja myöskin meillä on nämä turvepohjaiset maat otettu näissä laskennoissa huomioon. Ja sen myötä tämä Suomen tavoite saattaa meiltä karata, että ei ole näköpiirissä, että me tullaan tätä saavuttamaan. Sitten lopuksi vielä tämmöinen YK-perspektiivi siihen, että miten me tämä ilmastonmuutos noin globaalissa mielessä hanskataan. Keskeinen juttu on se, että me luovutaan näistä fossiilisista polttoaineista, eli kivihiilestä, öljystä ja maakaasusta, ja tähän pitää hyvin paljon paukkuja satsata. Kakkoshaaste on metaani, jota mä kerroinkin, mistä sitä syntyy, mutta se metaanin lyhyt elinikä tekee siitä periaatteessa helpomman ongelman. Ja kolmas haaste meillä liittyy näiden trooppisten metsien hävittämiseen, ja meidän pitäisi kyetä lopettamaan se näillä trooppisilla vyöhykkeillä. Sitten jos katsotaan, mitkä maat tässä on niitä ydinhaasteita, siellä Glasgow'n ilmastokokouksessa 3 vuotta sitten rikkaimmat maat, G7-maa ja EU, sitoutui tähän 1,5 asteen polkuun, eli pyrittiin hiilineutraaliuteen 2050 mennessä, mutta sitten loput isoista maista, eli G20-maista, ei tähän sitoutunut. Ja nämä G7-maat tuottaa noin 1/3 maailman päästöistä, eli nämä maat ei yksin pysty tätä ratkaisemaan. Ja nämä loppu G20-maista tuottaa puolet maailman päästöistä, eli näiden maiden käsissä on hyvin paljon se, että tullaanko me saavuttamaan nämä Pariisin rajat. Ja siellä on maita kuten Kiina, Intia, Brasilia, Argentiina, Venäjä, Saudi-Arabia, Etelä-Afrikka ja Indonesia, joiden pitäisi tehostaa ilmastotoimia. Sitten vielä tietysti meille itse kuluttajille me voidaan näihin asioihin vaikuttaa. Me voidaan vaikuttaa tietysti äänestyskäyttäytymisellä, mutta voidaan ihan tässä meidän arkielämässä vaikuttaa siihen, että miten me liikutaan, minkälaista ruokavaliota me harrastetaan, miten me lämmitetään meidän asuntoja ja miten paljon me ostetaan esimerkiksi niitä Kiinassa kivihiilellä tuotettuja tuotteita. Mulla oli tuolla Genevessä työsuhdeauto, ja mä ajattelin, että minun pitää vähintään hybridiauto ostaa, koska se Tesla oli sen verran kalliimpi kuin hybridiauto, ja mä tilasin sitten Volvon, ja ajattelin, että se on hyvä ostos, että tuotetaan ruotsalaisella vesivoimalla ja ydinvoimalla, ja se auto tuli junalla Kiinasta, että se oli varmasti tehty kivihiilienergialla, eli ei ollut kovin ekologinen ostos. Eli myöskin näillä kuluttajavalinnoilla voidaan vaikuttaa tähän asiaan. Toivottavasti ette ole liian pettyneitä tai depressiossa, mutta yritin pikkusen tämmöistä toivon pilkahdusta tuoda tähän tarinaan. Kiitos. Kiitoksia Petteri. Meillä on itse asiassa nyt pieni hetki tässä aikaa, jos on täsmällisiä kysymyksiä esittää Petterille, niin täällä on mikrofoni. Sieltä nousee muutama käsi. Joo, kiitos. Onko tämä päällä? On ilmeisesti. Haluaisin kysyä noista ilmaston keikahduspisteistä, että kun ilmastonmuutos aiheuttaa tämmöisiä yksittäisiä asioita, että jossain kohdassa ilmastonmuutos etenee sillä tavalla, että sitä ei pystytä enää pysäyttämään, niin onko tämmöisiä jossain kohdassa jo tapahtunut, ja mitkä olisi semmoisia ensimmäisiä, missä tämmöinen voisi tapahtua? Joo, tämä on hyvä kysymys, ja itse asiassa parhaillaan vielä käydään keskustelua siitä, että minkälaisia IPCC:n erikoisraportteja pitäisi lähivuosina tuottaa, ja tietty maaryhmä haluaisi tuottaa tämmöinen tieteellisesti solidi arvio siitä, että miten todennäköisiä nämä keikahduspisteet on. Ne on olemassa tiettyjä riskejä ilmastonmuutokseen liittyen, ja osa niistä on todennäköisiä ja mahdollisia, ja osa niistä on varsin epätodennäköisiä. Mutta yksi asia, mitä mä näytin tuossa omissa slaideissani, on tämä Amazonasin alueen
kuivaminen ja sen muuttuminen hiililähteeksi, se on selvästi käynnissä. Et se on yksi asia, mikä on käynnissä. Sitten toinen, mihin mä itse asiassa joudun melkein joka esitelmäni jälkeen vastaamaan, on tämä golfvirran pysähtyminen, ja siitä on tehty tämmöisillä hyvin äärevillä oletuksilla yhden hollantilaisen ryhmän toimesta laskelmia, ja ne äärevät olosuhteet, mitkä on siinä laskelmien pohjana, ne on hyvin epätodennäköisiä. Eli golfvirta on tähän mennessä hidastunut, ja se näkyy esimerkiksi siinä, että tuolla Grönlannin ja Islannin eteläpuolella lämpeneminen ei ollut kovin voimakasta tai ei ole sitä tapahtunut lainkaan. Mutta jos se golfvirta pysähtyisi, niin samalla myöskin sen Grönlannin makean veden sulaminen pysähtyisi, eli se mekanismi, joka sitä golfvirtaa pysähdyttää, niin se käynnistyisi uudestaan. Eli se golfvirtan pysyvä pysähtyminen ei ole lainkaan todennäköistä. Ja se on semmoinen, joka on jäänyt aika vahvasti elämään. Sitten on myöskin semmoinen Hollywoodin tuote kuin Day After Tomorrow-elokuva olemassa, jossa New York jäätyi ihan hetkessä, ja siellä oli semmoinen maanpäällinen kylmä helvetti, ei kuuma helvetti, vaan kylmä helvetti käynnissä, ja se on jäänyt myöskin monen ihmisen verkkokalvolle. Mutta tästä on haaveina, että IPCC tuottaisi semmoisen erikoisraportin, missä käytäisiin nämä todennäköisyydet läpi. Että se on selvästi semmoinen riskianalyysisetti, mutta niitä olisi syytä myöskin tutkia tarkemmin ilmastomalleilla, että kuinka todennäköisiä nämä riskit on. Hei, mä oon Antti Rekelin, mä toimin nuorten ilmastodelegaattina ja myöskin on Aallon opiskelija. Tosi hyvä kysymys ja haluaisin jatkaa siihen liittyvällä teemalla, eli miten suhtaudut ilmakeha-interventiotutkimuksen tilaan, ja kun näyttää siltä, että pitkäaikaväliskenaarioissa on aika hirveitä asioita, niin onko meillä tiedeyhteisöllä riittävä käsitys siitä, mikäli tämmöisiä toimenpiteitä jossain vaiheessa jouduttaisiin käyttämään? Joo, tämä on hyvä kysymys, ja se on merkittävä poliittinen kysymys, ja sitä on myöskin noissa YK-piireissä tätä asiaa käsitelty, ja myöskin mä edellisessä työssäni joudun sitä asiaa käsittelemään. Se me tiedetään, että jos me esimerkiksi kylvettäisiin tuonne stratosfääriin rikkihappoa, eli simuloitaisiin tämmöistä tulivuoren purkausta, niin sillä me voitaisiin viilentää tätä planeettaa 1 asteella tai vähän enemmän, ja se olisi niin kuin teknisesti tehtävissä, eli noin 10 miljardin vuosi-investoinnoilla voitaisiin rakentaa sen lentojärjestelmän, missä lentokoneet kävis kylvämässä rikkihappoa stratosfääriin, jolloin me varjostetaan tätä planeettaa. Mutta sen haittavaikutuksena syntyisi ensinnäkin merkittävä stratosfäärin otsonikato, mitä havaittiin esimerkiksi sen viimeisen ison tulivuoren purkauksen Pinatuubon seurauksena. Merien happamoituminen jatkuisi, koska tämä hiilidioksidipitoisuus edelleen pysyisi korkeana. Ja sitten me myöskin muutettaisiin tätä ilmakehän toimintaa. Esimerkiksi Intian monsuuni katoaisi, eli osassa Aasiaa tultaisiin kokemaan pahempia kuivuusongelmia kuin mitä on koettu tähän mennessä. Ja tästäkin on haaveina, että siitä tehtäisiin tämmöinen erikoisraportti. YK:n ympäristöohjelma UNEP tuotti tämmöisen raportin, johon pyysi myöskin maailman ilmatieteen järjestöä mukaan, ja me kieltäydyttiin menemästä mukaan, koska siinä ei annettu tätä kokonaiskuvaa riittävän hyvin. Ja mun oma näkemys on se, että on ilman muuta tärkeintä, että me puututaan tähän fossiilienergian käyttöön. Että se on se ykkösjuttu, mutta on olemassa maita maailmassa, jotka saa tulojaan fossiilienergiaa myymällä, ja he mielellään suosisi näitä tämmöisiä rikkihappoteknologioita sen sijaan, että puhuttaisiin siihen ydinongelmaan. Että kyllä minusta siinä on tietty riski, että maat toteavat, että okei, että ei me puututakaan tähän fossiilienergian käyttöön, vaan me hoidetaan tämä sillä tavalla, että ruvetaan varjostamaan tätä planeettaa. Ja sitten tietysti tämmöisiä pienemmän skaalan geoengineering-teknologioita on olemassa, millä voidaan paikallisesti lisätä sadetta tai torjua rakeita tai jotain tämmöistä. Se on sitten vähän harmittomampaa, mutta tämä tämmöinen isomman skaalan ilmakehän toiminnan muuttaminen, niin siihen liittyy riskejä, ja en itse siihen lähtisi menemään. Otetaan vielä yksi kysymys sieltä. Petteri Energiatalous ry:stä. Kiitos tosi hienosta esityksestä. Näitä lisää IPC:tä saman tasan kama, niin lisää, tämä on tosi hyvä. Mutta käytännön kysymys, että meillä tällä hetkellä vielä ilmakehäpäästöt kasvaa, ne pitäisi saada tasautettua se pinta ja sen jälkeen laskemaan se päästöjen määrä.
mutta hypoteettinen tilanne, että jos me saataisiin vakiutettua meidän näiden kasvihuonekaasujen päästömäärä tuolla ilmakehässä nykytasolle, että meillä ei niin kuin tulisi enempää hiilidioksidia eikä enempää metaania, niin mitä maapallon lämpötilalle lähtisi tapahtumaan? Tämä on niin se hiilidioksidin ikävä puoli on se, että se on tämmöinen kumulatiivinen kaasu, että mitä enemmän me sitä sinne laitetaan, niin sitä enemmän korkeammaksi se pitoisuus nousee, että meidän pitäisi saada se päästö nollaan ja jopa negatiiviseksi joillakin alueilla maailmaa, että se pelkkä päästöjen vakiinnuttaminen ei riitä, ja sitä itse asiassa on jo tapahtunutkin, että se päästöjen kasvu on selvästi hidastunut, ja esimerkiksi viime vuonna minulla oli mahdollisuus keskustella Kiinan varapääministerin kanssa, joka vastaa heidän ilmastoasioista. Hän sanoi, että Kiina todennäköisesti tulee saavuttamaan päästöjensä huipun joko tänä vuonna tai ensi vuonna, ja he saattaa jopa ilmoittautua siihen ryhmään, että he voisivat olla tukemassa tätä 2050 hiilineutraaliustavoitetta, mutta he varoo tekemästä sitoumuksia. Mutta me tarvitaan päästöjen ja nielujen tasapainon saavuttaminen, että se on se meidän juttu. Ja sillä nieluilla, niin kuin mä näytin tuosta EU-keisistä, niin sillä voidaan hoitaa osa tätä, mutta se nielu ei tule olemaan koskaan niin riittävä, että sillä pelkästään kyettäisiin sitä homma hoitamaan, vaan sillä me voidaan vähän tätä tilannetta pehmentää. Hyvä, kiitoksia. Annetaan vielä Petterille aplodit. Ja voit, Petteri, istua tuonne reunimaiseen penkkiin. Meillä on ilmastoratkaisuista ja pullonkauloista keskustelemassa tällä mahtava paneeli, joka jo täällä malttamattomana odottaa lavalle pääsyä. Ja kutsun kansanedustaja Atte Harjanteen, professori Mika Järvisen ja toimitusjohtaja Tuuli Kaskisen, professori Tiina Ritvalan ja Petteri valmiiksi istuukin jo jakkaralla. Hyvä, tervetuloa. Me kysyttiin viime viikolla meidän opiskelijoiden tunnelmia ilmastonmuutokseen liittyen, ja tässä lyhyesti sieltä. I mean, you know it's happening, but you're not, very specifically deep diving into it or even doing something about it per se. But you keep hearing about it, so you have an idea of what's going on. But that sense of worry that it's approaching is, I think it's absent, yeah. No se aika usein niin keskittyy kaikkeen negatiiviseen, mitä on, niin siksi ehkä se onkin myös niin syy, miksi on yrittänyt sulkea sitä vähän pois, just kun on muutakin stressiä, mutta yrittää myös ehkä niin etsiä niitä semmoisia positiivisia uutisia. Sama vastaus. Joo, aika lailla samat fiilikset. Musta tuntuu, että jos on ollut semmoisia yrityskeskusteluja, niin siitä ehkä tosi vähän tuotu niin esille, että mitä ne on tehnyt just niin ilmaston eteen ja tälleen. Just puhutaan tehokkuudesta ja semmosista, niin se on niin näkökulmana, mutta se myös niin pitää ottaa, sitä otetaan myös aika paljon muutakin huomioon. Before having lectures about this, I was thinking that maybe it's not so bad, like everyone just talking because it's, I don't know, sometimes it feels that this is popular to talk about this and it's kind of a trend. But when I started to study this in lectures and analyzing this, I think it's kind of serious problem. Musta tuntuu, että nuorten näkökulma ei ehkä näy tarpeeksi, varsinkin koska lähes kaikki päättäjät on varmaan 40 vuotta meitä vanhempia, niin se on vähän valitettavaa. Joo, itse asiassa mä just mietin tätä, että mun mielestä se olisi kiinnostavaa nähdä, kun mä en itsekään ihan tiedä, että kun uusiutuva energia on lisääntynyt nyt ihan hirveästi, niin että minkä verran se on sit ollut pois fossiilisista polttoaineista. Että se monesti se näkökulma unohtuu, kun puhutaan, että uusiutuvaa energiaa tulee paljon lisää, että sitten kuinka paljon sit vähenee se fossiilinen energia, että se voisi tuoda mun mielestä enemmän esiin. Even if people are trying to do something, I think there is still a lot of people that are not listening. I think that's the more bigger problem. Because even my sister, she's now a doctor and she says that in her hospital no one is sorting waste and she says, okay, no one do that, why I should do that? And I think that
problem is not only in politics and everything, like it's in our, I don't know, thoughts and ideas. I would like to, I don't know, make true sustainable solutions, not just for giving a plus and that's it. Because also I can see tendency that so many projects that like have description, they are usually say that they use those most popular keywords just to say that okay, we are sustainable, we are using the, I don't know, good transportation systems and everything, but in real life it's not really that is. So I just would like to make it like real, not just for I don't know, for taking a plus and that's it. Hyvä, kiitoksia. Yleisöllä on myös mahdollisuus kysyä tässä noin puolessa välissä keskustelua. Pyydän, että mietitte valmiiksi napakoita kysymyksiä, ei monologeja eikä sukukroniikoita, vaan napakoita kysymyksiä meidän asiantuntijalle. Ja aloitetaan keskustelu. Ja aloitetaan tästä laidasta. Ja Atte Harjanne, kansanedustaja. Miksi nämä poliittiset prosessit tuntuu liian hitailta ilmastokriisin edessä? Joo, musta se hetkinen, kuuluuko? Joo. Hyvä kysymys. Mä ehkä tuohon opiskelijalle kommentoisin. Kyllä mä itse näen, että poliitikot on nimenomaan yksi pahimmista pullonkauloista tällä hetkellä, mutta siinä on ehkä pari haastetta. Ensimmäinen on se, että ei se päätöksenteossa ehkä se niin kuin sanotaan systeeminen ymmärrys ongelmasta, sen mittakaavasta ja näistä käppyröistä, joita Petterikin tuossa esitteli hyvin, niin se on aika pinnallista, sitä ei välttämättä ole. Ja sitten niin se tuottaa itsessään haasteen, ja toinen on se, että tämmöinen hitaan ilmiön verrattuna nopeisiin yhteiskunnallisiin asioihin, päällä oleviin huoliin, niin se jää niin kuin liian helposti taka-alalle. Ja sitten ehkä uutena, tai en tiedä onko se uusi, mutta semmoinen, mikä siitä kaikkea sotkee, on sitten yleinen polarisaatio ja tämmöinen heimoutuminen. Että hirveän paljon tästä päädytään keskustelemaan sellaista niin identiteetistä ja kulttuurista. Jos katsoo vaikka keskustelua sähköautoista, niin se näyttää, että sähköinsinööri täältä valmistunut, joka on oudolta, että ei siinä puhuta auton käyttövoimista, vaan jotenkin fiiliksistä siitä, että onko se hyvä juttu vai jotain hömppää, ja sä haluat vastustaa sitä sen takia, että sitä ajaa tietyt ihmistä, tämän tyyppistä, niin sitten mennään jo aika vaikealle vesille, kun siinä ei enää niin kuin oikeastaan tavallaan halutakaan ratkaista asioita, vaan riidellä niistä. Hyvä. Tullaan menemään näihinkin teemoihin syvemmälle tässä keskustelun myötä. Mika Järvinen, sä oot energiaproffana Aallossa, ja miksi energiamurros etenee niin hitaasti, vaikka meillä on tiettyjä välineitä jo tiedossa ja osittain käytössäkin? Joo, kiitos. Ensinnäkin tosi hyvä video oli. Tunnistin opiskelijoiden puheesta, tapaan heitä päivittäin ja opetan paljon. Ja yksi iso haaste on se, niin kuin Petteri tuossa sanoi, että tällä hetkellä yli 80% meidän energiasta tulee fossiilisista. Ja siellä on tehty sijoituksia, pitkäaikaisia sijoituksia, on hankittu ne systeemit ja toivotaan, että ne maksaa jossain vaiheessa sitten se takaisin. Ja tämä systeemi pitäisi nyt muuttaa, niin kuin sanoit, päinvastoin nämä suhteet, ja että uusiutuva olisi se pääosa energiasta. Ja siinä mun mielestä iso haaste on se, että tai sanotaan tällä hetkellä me ollaan tosi pallo jalassa fossiilisissa, ja kun meidän pitäisi päästä siihen uusiutuvaan energiaan, niin miten me huolehditaan siitä, että se on aidosti kestävää, että meidän pitää huomioida maankäyttö, luonnon monimuotoisuus, oikeudenmukaisuus, materiaali, kaivostoiminta, vesi. Miten me paketoidaan tämä nätisti sille, että me ollaan semmoisessa systeemissä, missä me halutaan oikeasti olla, eikä meillä ole tuplasti isompi pallo jalassa tämän uuden systeemin kanssa, niin siinä on ehkä mun mielestä semmoinen sopivan kokoinen haaste, missä viisaa kyllä puuhaa joksikin aikaa. Totisesti. Tuuli Kaskinen, Climate Leadership Coalitionin toimitusjohtajana sä vastaat tai keskustelet jatkuvasti 100 suomalaisen ja pohjoismaisen yrityksen kanssa, jotka on ilmoittautunut innokkaaksi vapaaehtoisiksi ilmastotoimien edistäjäksi. Mitä sä näet, että niin kuin yritysten vinkkelistä, miltä ne suurimmat pullonkaulat ja haasteet näyttää ja mikä se yritysten rooli tämän murroksen edesautteena voisi olla? No joo, ensinnäkin ehkä jatkoksi vielä siihen, mitä Petteri tässä sanoi, niin
kun katsotaan, että kuka tätä kokonaisuutta on vienyt eteenpäin ilmastokeskustelua, niin kyllähän se on ollut tiede. Tiede on meille koko ajan sanonut, että hei, tilanne on pahempi kuin te luulette, tilanne on pahempi kuin te luulette, tilanne on pahempi kuin te luulette. Ja hyvä huomata, että kertaakaan vielä ei ole tullut sitä uutista, että ei se nyt niin paha olekaan. Että tavallaan niin kuin, ikävä kyllä meidän on syytä kuunnella sitä, mitä Petteri sanoi ja sitä, mitä ilmastotieteilijät ja tutkijat sanoo, niin kyllä todella huolellisella korvalla. No ehkä sitten jos miettii, että miksei se sitten käänny toiminnaksi aina siihen tahtiin, kun moni meistä toivoisi, niin kyllähän se on meidän niin kuin talouden rakenteissa pitkälti se kysyy sille, miksi fossiilisista polttoaineista luopuminen on niin hankalaa. Jos katsotaan 1900-lukua Euroopassa, Pohjois-Amerikassa, niin meidän koko taloushan on rakennettu sille, että me käytetään koko ajan enemmän fossiilisia polttoaineita. Se on ollut se, jolla me ollaan koulutettu lapsemme ja rakennettu yliopistomme ja hankittu ensimmäistä automme ja rakennettu maantiemme ja kaikki on tehty sillä ajatuksella, että meillä on fossiilista energiaa, jonka kautta synnytetään sitä hyvinvointia ja menestystä myös niin kuin laajasti yhteiskunnassa. Ja nyt sitten tietenkin ollaan tilanteessa, jossa tästä pitäisi luopua, ja niin kuin Petteri näytti, niin joissain maissa se on onnistunut paremmin ja toisissa heikommin, ja joillain toimialoilla paremmin ja heikommin. Vaikka tässä puhutaan nyt niin kuin fossiilienergian problemaattisuudesta, niin pitää muistaa, että se on kuitenkin myös se, missä se suurin muutos on jo tapahtunut. Jos katsotaan Suomea ja suomalaista energiantuotantoa, niin meillä sähköstä 95% tuotetaan tällä hetkellä päästöttömästi. Jos 20 vuotta sitten olisi sanottu, että hei, kyllä tämä tulee tapahtumaan, niin meitä aika monta tämän näköistä tyyppiä istui lavalla silloin sanomassa, että ei se kyllä taida tuolla aikataululla niin kuin onnistua. Eli kyllä meillä on myös onnistuttu tekemään näitä mittavia muutoksia. Mutta miksi se on Euroopassa onnistunut, tämä fossiilisten polttoaineiden käytön vähentäminen, niin kyllä se on pitkälti sen takia, että on onnistuttu luomaan markkina, jossa puhtaille ratkaisuille on kysyntää ja ne on kannattavampia. Eli käytännössä eurooppalainen päästökauppajärjestelmä, jossa meidän tässäkin naapurissa olevat energiayhtiöt on yksi toisensa jälkeen lähteneet luopumaan niistä fossiilisista ratkaisuista jopa vähän nopeammin kuin mitä normaali investointisykli saisi aikaa. Ja se on ehkä se tärkein asia, minkä kanssa me tehdään koko ajan töitä, että missä ne markkinat voisivat syntyä, jossa näiden toimien tekeminen ei olisi vain niin kuin tahdon asia, vaan se olisi hyvää bisnestä ja skaalautuvaa bisnestä ja läpi maailman leviävää bisnestä, koska silloin se muutos tapahtuu. Niin kauan kuin se on aina niin, että se on pois omistajan tai työntekijän saamasta tuotosta, niin sitten tiedämme, kuinka hankalaa se on. Kiitos Tuuli. Tiina Ritvala, sä oot kauppakorkeakoulun professori ja tutkijana perehtynyt kansainväliseen sopimiseen ympäristöasioissa. Ja niin kuin Tuulikin mainitsi, ei riitä, että me paikallisesti pystytään näistä asioista päättämään, vaan me tarvitaan kansainvälistä yhteistyötä. Mitä haasteita sä siellä näet niin kuin ilmastotyön vinkkelistä? No kiitos. Itse asiassa lähtisin melkein Petterin erinomaisesta alustuksesta tähän aiheeseen, että kyllä se valitettava tosiasia, että eri maissa on hyvin eri lähtökohdat ja intressit tälle työlle, niin toki vaikuttaa nyt sitten tosi paljon tästä taustasta. Ja kuten kuulimme, niin kyllä se on niin kuin tämä ilmaston lämpeneminen ja merien lämpeneminen, mistä oli siinä tässä alustuksessa puhe, niin kyllä se on niin kovassa vauhdissa, että globaalilla niin kuin päätöksenteolla niin ei olla hirveän hyvin pystytty nyt vielä vastaamaan tähän haasteeseen. Eli kyllä tässä tarvitaan niin kuin radikaalisti nopeampaa vauhtia ja tarvitaan hyvin paljon yrityksiä tähän mukaan. Et nyt jos katsotaan, että mä olen tosiaan kansainvälisen liiketoiminnan professori, ja jos katsotaan nyt yrityskentän ilmastotyön haasteita, niin kyllä mä sanoisin, että yksi semmoinen iso haaste on se, että jos me ajatellaan tuotteita, mitä me kulutamme, niin kyllähän ne niin kuin tänä päivänä tuotetaan hyvinkin tehokkaasti trimmatuissa globaaleissa arvoketjuissa, jotka yhdistää eri maita, ja siellä se niin kuin arvo jalostuu niiden ketjun eri vaiheissa niin, että siihen osallistuu aika lukematon määrä erilaisia alihankkijoita, voi olla vaikka satoja siinä ketjussa, niin käytännössä tämä on tietysti hirveän suuri haaste sitten yrityksille, niin tavallaan pysyä perässä, että mitkä osapuolet oikeasti osallistuu tähän ketjun toimintaan. Et se transparenttius näissä ketjuissa ei välttämättä ole hirveän korkealla tasolla, ja silloin ei myöskään tiedetä hirveän hyvin, että minkälaisia vaikutuksia eri sidosryhmille syntyy eri maissa. Että tämä on iso
haastealue. Ja toki nyt sitten EU-tasolla on tulossa paljon kestävyyslainsäädäntöä, joka auttaa sit taklaamaan tätä haastetta. Ja varmaan nyt ehkä tullaan näihin ratkaisuihin sitten tässä jatkossa tarkemmin, mutta toki voi tietysti ajatella, että ei mikään uusi lainsäädäntö varmaan ihan yksinkertaista ole ja herättää varmaan kysymyksiä pienissä keskisuurissa yrityksissä erityisesti. Ja itse asiassa tuossa just kuuntelin matkalla niin tämmöistä sidosryhmäajattelun isää, josko voisi sanoa Ed Freemania, ja miten hän puhui tästä niin kuin lainsäädännön kehittymisestä, niin pienenä huolena myös hän piti sitä, että säätelykään ei saa olla liian tarkkaa, ettei se tavallaan pysäytä sitä innovaatiotoimintaa ja uusien liiketoimintamallien kehittämistä. Että sehän on myös iso haaste, että me saadaan kehitettyä uusia liiketoimintamalleja. Sanotaan nyt vaikka kiertotalouteen, jossa haluttaisiin, että resurssit kiertäisi mahdollisimman pitkään. Että miten me saadaan luotua semmoisia toimintamalleja, ja koska näistä niin kuin verkostoissa sitten tulee yrityksiä ja eri toimialoja mukaan, että me saataisiin näitä malleja sitten kehiteltyä ja päästäisiin eteenpäin. Meillä on tässä rivissä erilaisia näitä niin kuin kestävyysmurroksen kannalta keskeisiä tavallaan toimialueita, on politiikka ja on energiaa ja sitten yrityksiä laajasti. Petteri, miltä sinusta niin kuin ilmastotieteilijänä niin kuin tuntuu? Tämä niin kuin tiede on, kuten Tuuli tuossa aikaisemmin alleviivasi, on lähettänyt tätä viestiä pitkään. Viesti on ollut hyvin selkeä, se on niin kuin kirkastunut ja tarkentunut vuodesta ja vuosikymmenestä toiseen. Miltä tätä ikään kuin tuntuu seurata tätä sitten ilmastotoimien jalkautumisen niin kuin vauhtia? No, mä olen seurannut tätä asiaa tuolta 80-luvulta asti. Silloin kun mä opiskelin meteorologiaa, niin meille kerrottiin tämmöinen salaisuus, että on olemassa juttu nimeltä ilmastonmuutos. Ja silloin se oli todella meteorologian salaisuus. Ja me oltiin just PMO:n toimesta perustettu IPCC, joka tuotti ensimmäisen raporttinsa vuonna 1990. Ja siihen raporttiin niin kukaan ei reagoinut millään tavalla, että kyllä nämä ei osaisi ennustaa säätä, niin miksi meidän pitäisi uskoa niiden tieteellisiin tuloksiin. Ja sen jälkeen sitten 10 vuotta myöhemmin tuli hyökkäykset tiedettä kohtaan, ja mä itsekin koin sen nuorena Ilmatieteen laitoksen pääjohtajana, missä Ylekin tykkäsi semmoista ohjelmista kuin MOT, missä kerrottiin, että ettekö te muuten tiennytkään, että musta onkin valkoista, ja sitten otettiin joku huokaus sieltä asiantuntijoilta ja pidettiin semmoisia debattiohjelmia, missä geologi kertoi, että ei tässä ole niin mistään, ei tämmöistä ilmastonmuutosta ole olemassa. Se oli silloin 2000-luvulla. Sen jälkeen sitten hyökättiin sitä tiedettä vastaan erityisesti USAssa ja ruvettiin keksimään vaihtoehtoisia teorioita ja IPCC:tä yritettiin mustamaalata. Mutta se, mitä on tapahtunut viimeisen 10 vuoden aikana, on ollut todella suuri hämmästystä. Ensinnäkin valtionpäämiehet ja hallitukset on herännyt, että meillä on tämmöinen ongelma. Mä olen kuunnellut viimeiset 8 vuotta noita valtionpäämiesten puheita siellä YK:n yleiskokouksessa New Yorkissa. Ja kyllä siellä 95% puhuu tästä, joku Brasilian Bolsonaro pois lukien, ja piti sitä merkittävänä asiana. Ja sitten se, että meillä on näitä teknisiä keinoja tätä ongelmaa ratkaista, niin se on ollut uusi asia, ja myöskin se, että niitä teknisiä keinoja on otettu käyttöön. Esimerkiksi tämä tuulienergiabuumi Suomessa, sähköautojen tuleminen ja se, että Suomesta on tullut näin nopeasti päästöttömän sähkön tuottaja, niin ne on ollut positiivisia yllätyksiä. Tämmöisiä ei voitu unelmoidakaan parikymmentä vuotta, 30 vuotta sitten. Ja mä uskon, että me voidaan vielä siihen 2 asteen tavoitteeseen päästäkin. Tämä muutos on globaalisti kiihtyvässä vaiheessa, ja minulla on ollut mahdollisuus tätä asiaa seurata eri puolilla maailmaa, ja jopa siellä Afrikassakin, jota me pidetään tämmöisenä synkeänä maanosana, niin siellä tapahtuu merkittäviä asioita. Että esimerkiksi Keniassa ja Etiopiassa 90% sähkön tuotannosta on jo fossiilivapaata. Kiinassa tapahtuu merkittäviä asioita. Kiina on päättänyt hyötyä tästä muutoksesta bisnesmielessä, ja he on aurinkoteknologian ja tuulienergiateknologian ykköstoimijoita maailmassa. Heistä on tullut sähköautoja tuottamisen
ykköstoimija, ja puolet Kiinassa myydyistä autoista tällä hetkellä on täyssähköautoja. Että maailmassa tapahtuu myönteisiä asioita, ja osin meidän mediarakenteesta johtuen, ehkä meidän suomalaisten melankolisesta sielurakenteesta johtuen me koetaan nämä asiat hyvin negatiivisesti, että myöskin myönteisiä asioita tapahtuu, ja mä itse olen ollut aika positiivisesti yllättynyt. Se, mistä mä olen huolissani Suomessa, on tämän asian polarisoituminen, mitä Attekin toi tässä esiin, että meillä on näitä semmoisia hyviksiä, jotka on hyvin ääreviä tässä toiminnassa, ja sitten on tämmöisiä passiivisia, jotka seuraa sitä sivusta, ja sitten pieni määrä, jotka on vastaan näitä toimia. Että on tärkeää, että iso massa suomalaisia on halukkaita tekemään asioille jotain, ja näiden asioiden äärevöityminen ei edistä sitä asiaa. Mainitsit, Petteri, tuossa, että energiapuolella on näkyvässä tosi lupaavaa kehitystä, ja Suomi on monessa mielessä siinä niin kuin luontaisten edellytystemme kautta edelläkävijä osittain geopoliittisista syistä ja osittain luonnonolosuhdesyistä. Jutellaan vähän aikaa nyt spesifisesti energiasta. Jos katsoo sitä piirakkaa, jossa nämä globaalit päästöt sektoreita on, niin siellä 70–78% välillä ne piirakat, riippuen vähän tuottajasta, niin kertoo, että nämä kasvihuonekaasupäästöt johtuu energiantuotannosta. Eli ilmastonmuutoksen ratkaisu on hyvin yksinkertainen, että energiantuotannon päästöt nollaan, niin se oli sitten siinä. Mutta Mika, sä tutkit näitä ja olet vastikään kirjoittanut puolisosi ja työryhmän kanssa kirjan näistä energiatuotantoon vihreisen siirtymään liittyvistä haasteista ja mahdollisuuksista. Avaisitko sä vähän meille sitä, että mitkä ne keskeiset haasteet siellä on? No, tämä on tämmöinen simppeli kysymys. Joo, no siis ensinnäkin, niin kuin aikaisemmin sanoin, että on sitä fossiilista on paljon, ja niin kuin kaiken tämän liiketoiminnan pitää olla kannattavaa, eli haluttaisiin, että ne maksaisi ne projektit takaisin. Ja sitten uusiutuva on tulossa tosi paljon. Esimerkiksi Suomessahan on tämä tuulivoima on kasvanut ja kasvaa koko ajan. Nyt on tällä hetkellä yli 7 gigawattia on tuulivoimaa, ja se vastaa 20% Suomen sähkön kulutuksesta. Ja Suomi on niin kuin vuoden tasolla omavarainen jo tällä hetkellä. Ja toi, mitä Kiinassa tapahtuu, se on tosi hienoa olla nähdä, että he on kuitenkin niin iso toimija ja he ajattelivat ja toimii tällä tavalla, niin se tuo tavallaan lohtua ja toivoa, että tämä pystytään tekemään. Yksi semmoinen, jos mietitään historiaa, miten länsimaat on päässyt tähän, missä me ollaan, että nyt me ajetaan hienoilla autoilla ja elintaso on korkea, on se, että me on käyty fossiilisten polttoaineiden kautta, tehty tämä elintaso niillä. Ja nyt me on hyvä elintaso, me pystytään tekemään uusiutuvaa energiaa, kehittämään näitä systeemeitä. Ollaan täällä, mutta sitten on kehittyvät taloudet, mitkä on sen jalan toisessa päässä. Ne haluaa kanssa nämä samat jutut. Että ehkä pyrittäisiin siihen, että heidän ei tarvitse mennä sen fossiilisen polun kautta, vaan että he pääsisivät suoraan tänne kestävään ja uusiutuvaan energian käyttöön. Että löydettäisiin keinoja välttää se käynti siellä fossiilisissa polttoaineissa. Et myös, koska se iso väestönkasvu tulee sieltä, ja jos se kaikki haluaa mennä käyttää fossiilisia polttoaineita, että saat kovan elintason, niin miten se vältetään? Ja meidän pitäisi niin kuin tavallaan tukea heitä ja auttaa heitä tämän tekemisessä. Atte on sen näköinen, että sillä on idea. Tuossa jo nousi sormi. Vaan lisää uutisia. Tuossa oli spesifi kysymys siitä opiskelijalta, siitä minkälaisen dentin se on niin uusiutuva energia tehnyt sen globaaliin fossiilienergiaan. Mä itse katselin niitä tilastoja, mä olin tänä aamun puhuttu tuossa tiedekulmassa, niin tosiaan 80% teralla on fossiilienergiaa. Nyt se oli 30 vuotta, 80%. Kakku on kasvanut. Eli se päästötön energia on pääsääntöisesti tullut lisäksi vastaan niin lisää kasvaa energiakulutukseen. Musta se niin pieni dentti on vähän alle prosentti, on niin prosenttiyksikkö on pudonnut fossiilienergiaosuus
globaalista energiapaletista. Eli kyllä sitä tietä on kuljettavana aika paljon vielä. Sitten on niitä hyviä uutisia, että miksi se niinku rulla pyörii sinänsä oikeaan suuntaan. Musta meillä usein poliittisessa keskustelussa puhutaan aikajänteestä, että tulee teknologia X on tarjolla vuonna Y, että 2030 on sitä ja tätä ja tässä kestää tämän verran ja näin, mutta eihän nämä asiat ole itse asiassa ajan funktioita, vaan se tekemisen funktioita, ja se on nähty näissä sähköautoissa, se on nähty tuulivoimassa, että kun sillä teollista tuotantoa tulee, siinä opitaan se itse asiassa kiihdyttää itseään, sen takia ne muutokset voi olla paljon isompia, mutta sitä tietä on tosiaan kuljettavana, ja musta tässä on pari isoa haasteita, jotka ehkä tälleen on hyvä pitää Suomessa globaalista skenestä mielessä, on juuri se, että meillä tällä hetkellä globaalista köyhyydestä iso osa on energiaköyhyyttä. Meillä on 600 miljoonaa ihmistä, joilla on sähköä. Niin on aika vaikea mennä niille sanoa, että tuossa energiatehokkuus olisi aika kova sana. On selvä, että me ei tarvita niin sinänsä lisää energiaa, mutta ja sitten meitä on nyt 8 miljardia kimpoo sinne 10 miljardiin käytännössä joka tapauksessa ainakin. Syntyvyys sinänsä laskee, mutta suuri osa näistä ihmistä on siis jo täällä. Se tarkoittaa sitä, että se on tosi hurja se niin päästöttömän energian tarve. Ja samaan aikaan korvaa se fossiilienergia, pitää tuoda ne niin kuin hyvä tulevaisuuden visio sinne globaaliin etelään myös. Ja sitten me itse asiassa lisää sen, mistä Petteri puhui, se hiilen sidonta. Niin 1,5 asteen skenaariossa 2 taitaa olla siellä. Puhutaan niin kuin globaalista teknisestä tai ihmisperäisestä hiilen sidonnasta vuosisadan loppupuolella, joka on samaa mittaluokkaa kuin ihmiskunnan päästöt oli 50-luvulla. Ja ihan me on tuotettu energiaa sille fossiilisille polttoaineille, me pitäisi niin käyttää energiaa sen poistamiseen. Se ei niin hyödytä tätä yhteiskuntaa muuna energian käyttönä. Siinä on monta asiaa, jotka summautuu siihen, että se puhtaana päästöenergian tarve on tosi hurja. Mites Tuuli, miltä tämä kehittyvien maiden, vaikka nyt sitten puheena olleen Afrikan mantereen, tämä energian kasvun tarve, näyttäytyykö se yritykselle markkinapotentiaalina, ja jos ei, niin miksi ei? Vähän eri osat maailmaa, varmaan vähän eri tavoin. Afrikassa tietenkin edelleen tilanne on se, että kyky investoida on niin kuin hyvin heikko. Ja koko tässä siirtymässä Euroopassakin ajatellaan, ja aikanaan siis toi Sir Nicholas Stern, tämmöisen niin kuin ilmastotaloustieteen isä, sanoi, että 1% BKT:stä tarvitaan, niin tämä homma saadaan ratkaistua. No nyt se sanoi, että ainakin 3 tai ehkä jopa 5% BKT:stä globaalisti pitää käyttää tämän ongelman ratkaisemiseen. Se tarkoittaa niin kuin valtavasti rahaa. Se tarkoittaa valtavasti erityisesti yksityistä rahaa. Siitä joku pieni osa, ehkä 20% on julkisia investointeja, ja niistä vaikkapa Draghi puhui Euroopan osalta tässä nyt, tai on viime viikkoina puhunut runsaasti, mutta valtaosa on yksityistä rahaa. Ja ikävä kyllä Afrikan mantereella on tilanne, jossa sitä yksityistä rahaa ole kauhean innokkaasti liikkeelle, jonka takia se on kiinnostava joillekin yrityksille. Kyllä meillä Suomestakin viedään sinne esimerkiksi aurinkopaneeliratkaisuja, sähköistämisratkaisuja. Edelleen meiltä viedään jonkun verran sellaisia turbiineja, joissa voidaan käyttää eri polttoaineita ja tuottaa sillä sähköä. Nimenomaan niissä tilanteissa, joissa ei esimerkiksi olla sähköverkon piirissä, vaan on jotain paikallisia sähkön tarpeita. Mutta kyllä ne isommat ja kiinnostavammat markkinat suomalaisten yhtiöiden kannalta on esimerkiksi Intiassa, joka on tosi haastavassa tilanteessa. Ehkä niin kuin voisi sanoa, että haastavimmassa. Siellä väestö edelleen kasvaa voimakkaasti, samaan aikaan väestö vaurastuu aika nopeasti, ja samaan aikaan kyky hallita sitä systeemiä ei ole ollenkaan samanlainen kuin Kiinassa. Siinä on paljon hyviä puolia intialaisessa yhteiskuntajärjestyksessä verrattuna kiinalaiseen, mutta tästä päästönäkökulmasta siinä on omat haasteensa. Ja se on ehkä niin kuin näistä kehittyvistä mantereista tai kehittyvistä alueista se, johon suomalaisten yritysten kiinnostusta aika paljon tällä hetkellä kohdistuu, koska siellä on todella mittavat tarpeet. Samaan aikaan Intia on sanonut, että no ei me nyt tästä kivihiilestä kyllä olla luopumassa. Et ei meillä ole näköpiirissä sellaista tilannetta, jossa me pystyttäisiin muilla energiaratkaisuilla pitämään porukkamme tyytyväisenä. Ja se tietenkin tarkoittaa, että sitä tarvitaan entistä enemmän, sitä sekä meidän vientiä, että sitten toisaalta sitä, että Eurooppa käyttää niitä vipuja, mitä meillä on Intiaa kohtaan tai Intian suuntaan, esimerkiksi kun puhutaan Intiasta tulevasta tuonnista, jota sitäkin meille tapahtuu, että se on taas sitten semmoisilla standardeilla tehtyä, kun meillä tarvitaan ja vaaditaan. Tässä on niin kuin jatkuva riski tai huoli tämmöisestä niin kuin osaoptimoinnista, että saadaan niin kuin Suomessa asiat kuntoon, ja sitten me ollaan hirveän tyytyväisiä, ja se ei sitten ratkaise niin kuin globaalissa kuvassa mitään. Mitä on ne niin kuin keinot, joilla me pystytään tätä
juuri täsmälleen tätä ongelmaa, josta tässä on niin kuin puhuttu, ratkomaan. Että onko niin kuin hyviä esimerkkejä, onko tapauksia, joissa tämä on onnistunut. Esimerkiksi se, että Intia panostaa jatkuvasti lisää kivihiilituotantoon, tietäen kuitenkin, että ilmastonmuutoksen nettokärsijöistä noin 1 miljardi ihmistä asuu Intiassa. Ja nämä asiat tuntuu mielettömältä, poliittisista, taloudellisista ajureista on selvää, että tämä on selvää, miksi ne tekee tämän, mutta se ei varsinaisesti heidän laariin saada. Atte sanomaan. Joo, mä ajattelin, että yksi semmoinen niin ratkaisun polku poliittisilla instrumenteilla olisi, että Tuuli puhuu päästökaupasta, se on EUn paras keksintö ilmastonmuutokseen, ehkä kaikkinensa. Ja sitähän täydennetään nyt tämmöisellä hiilirajamekanismilla, jossa tietyistä toimialoista täytyy ikään kuin maksaa hiilitulleja. Ja siitä on viitteitä, että se on itse asiassa luo sitä painetta EUn ulkopuolisille maille niin kuin reagoida ja hinnoitella itsekin sitä hiiltä. Ja Kiinassa on myös siis hiilen hinnoittelu omilla markkinoilla, Yhdysvalloissa osavaltioita, jossa sitä on. Sitä tapahtuu, että ideaali tilanne olisi vähän kuin tämmöinen ilmastoklubi, joka olisi riittävän iso, joka ikään kuin hinnoittelisi sen hiilen. Ja silloin meidän globaaleissa arvoketjuissa olisi hiilen hinta koko ajan mukana ja se ajaa sitä kaikissa maissa tavallaan tasasta pelikenttää. No, tähän liittyy se, että sen pitää samaan aikaan meidän pitää tunnistaa vaurausmaailmassa meidän niin kuin kumulatiivinen vastuu, millä me on vaurastuttu ja huolehtia, että se on reilu kenttä myös köyhimmille maille investoida ja tavallaan tätä kautta voisi ohjata sinänsä rahoitustakin siihen suuntaan. Mutta tämä on mun mielestä se niin kuin tarjoaisi ikään kuin semmoisen reitin, jossa olisi riittävästi massaa. Tässä on se haaste ehkä, että mun mielestä se on aika vähän aikaa, että EU on koko ajan niin kuin pienempi osa maailman taloudesta ja maailman väestöstä. Me ollaan nyt vielä sen kokoinen osa, että meillä on sananvaltaa tähän asiaan, mutta 10-15 vuotta niin meillä ei olla ehkä niin paljon tällä hetkisellä politiikalla näyttää, että mennään vaan huonompaan suuntaan. Niin nyt kannattaisi laittaa tähän niin täböllä merkkejä ja saada ikään kuin tämän tyyppinen klubi mahdollisimman pitkälle käyntiin. Joo, ja ehkä voisi just kanssa ajatella, että kyllä tämä niin jollain tavoin tämä keppi ja porkkana täytyy tässä olla mukana, ja siis ja sitten tuet sitten taas fossiiliselle, niin tällaiset kyllä pitäisi saada tietysti pois, ja insentiivejä sitten siihen oikeaan suuntaan. Mutta tässä on mun mielestä myös tosi mielenkiintoinen tämä geopoliittinen näkökulma nyt tässä, kun kovasti näitä investointeja mietitään, että mihin ne suuntautuu. Niin sitten USAssa niiden Inflation Reduction Act ja siellä olevat tuet, toisaalta sitten mitä niin kuin Euroopassa Green Dealin osalta tapahtuu ja toisaalta mitä meidän Euroopan sisällä tapahtuu isojen jäsenmaiden tuissa ja muissa. Että tässä on mun mielestä paljon semmoista haastavaakin pohdintaa näiden osalta, että miten saada tämä niin kuin järkevät systeemit ja ohjauskeunut toimimaan tässä tilanteessa. Tuulilla oli kommentteja sitten Petterillä. Joo, mä ehkä jatkaisin tästä Aten klubi-ajatuksesta, koska kyllä mä oon entistä enemmän sitä mieltä, että sen tapaista me tässä nyt tarvitaan. Meillä on totta kai se YK-järjestelmä, ja pakko kertoa tämmöinen pieni anekdootti, mun 6-vuotias tytär tuli toissapäivänä päiväkodista ja sanoi, että äiti, voitaisiinko me järjestää kotona semmoinen UN-juhla? Sitten mulla oli vähän niin kuin piti kelata ja yrittää selvittää, mistä oli kysymys. Ja kysymys oli siitä, että globaali kasvatus oli tuottanut tulosta. Heillä oli päiväkodissa pohdittu sitä, että nyt vietetään englanninkielisessä päiväkodissa tulossa on UN Week. Ja hänellä oli tämmöinen ajatus, että tehdään se kotonakin. Ja sitten mä jotenkin ajattelin, että voiko olla niin kuin mitään liikuttavampaa kuin suomalainen koulujärjestelmä, joka saa 6-vuotiaat olemaan sitä mieltä, että YK on sellainen, jota meidän kannattaa tukea. No näinhän on, mutta sitten samaan aikaan tietenkin valtava pettymys varmaan meillä kaikilla siinä, että sen niin kuin kehikon puitteissa päästään kuitenkin vain rajallisesti eteenpäin. Maailman maat ovat niin erilaisia, että siellä pystytään sopimaan vain kapeasta määrästä asioita. Mutta meidän olisi löydettävä sekä niitä maaryhmiä, jotka pystyy toimimaan yhdessä, että sitten esimerkiksi teollisuuden alakohtaisia klubeja, jotka pystyy keskenään sopimaan, että hei, eikö vaan, että me terästeollisuudessa tehdään näin, tai hei, eikö vaan, että me vetytalouden tai vedyntuotannossa tehdään näin, ja luomaan sen oman teollisuuden alan sisäisiä käytäntöjä, ja vaatimaan niitä myös sitten muilta. Ja siinä itse asiassa tämä CBAM, joka kyllä ei ole ehkä EU kauhean hyvin onnistunut markkinoinnissaan, Carbon Border Adjustment Mechanism, aika pitkällinen viesti, mutta ajatus siitä, että me pystytään vaikuttamaan sitä kautta asioihin, jotka eivät ole vain
Avatko sitä vähän, niin, se on siis semmoinen systeemi, että kun tässä menee EUn raja ja sitten me tuodaan alumiinia tuolta, niin nythän sen saa tuoda Eurooppaan riippumatta siitä, millä tavalla se on tuotettu, niin siihen ei oteta siis kantaa, kun kuitenkin Euroopassa tuotetusta alumiinista maksetaan se päästöoikeuden hinta. Ja jatkossa tarkoitus on, että siinä rajalla joutuu maksamaan tämän tuodun alumiinin osalta hinnan, joka päästöistä on syntynyt, riippuen siitä, että jos se on tullut Kiinasta ja Kiinalla on ollut oma vaikkapa hiiliveronsa, niin sitä ei tarvitse maksaa, jos se tuo sen saman kustannuksen sinne. Mutta ideana on se, että tämmöinen hiilivuoto Euroopasta häviäisi, tai siis, että me ei ruokita sitä. Ja itse asiassa tällä mekanismilla esimerkiksi alumiinin osalta Eurooppa tuo siis lähes 20% tai vaikuttaa 20% Kiinan alumiinin tuotannosta. Eli että me pystytäänkin tämän oman klubimme kautta vaikuttamaan myös niihin toisiin pelureihin, koska on juuri nämä niin kuin kansainväliset arvoketjut, joista Tiina tuossa aikaisemmin puhui. Ja se nyt, että millä tavalla me saadaan nämä rajat ylittävät asiat niin kuin uudella tavalla haltuun, niin siinä meillä on ihan hommansa. Ja siinä varmaan, niin kuin, vielä jos palaa vähän siihen tieteen, meille tosi hyvin meillä on niin kuin laskettu sitä, että mitä kunkin maan pitäisi tehdä. Ja mun mielestä se on ollut niin kuin maattainhan Atte ja muut näitä asioita sit niin kuin päättää, se on ollut oikea tapa, mutta osin se pikkusen kyllä ohjaa meitä semmoiseen suboptimointiin. Sanon vielä yhden esimerkin ja sitten lopetan, koska Jussilla varmaan on muillekin puheenvuoroja jättänyt. Mutta jos katsotaan tekstiiliteollisuutta, niin globaalisti tekstiiliteollisuus tuottaa 10% globaaleista päästöistä. Euroopan päästöistä se tuottaa 0,5%. Lopputuloksena on se, että Eurooppa ei ole vähimmässäkään määrin kiinnostanut tekstiilituotannon hiilijalanjälki. Ja nyt meidän varmaan pitäisi luoda Carbon Border Adjustment Mechanism myös, joka koskisi tekstiiliteollisuutta, jolla me saataisiin pidettyä huolta siitä, että tekstiiliteollisuuden päästöt globaalistikin olisi paikalla. Ja jos tässä onnistutaan, niin sitten varmaan Spinnovan tuotteet ja muut täällä kehitetyt ja tässäkin talossa tutkitut ratkaisut olisi niitä, jotka maailmanmarkkinoilla menestyy. Ja tuo tekstiiliteollisuus on vielä se on yksi näistä harvoista aloista, joiden päästöt kasvaa niin kuin todella kovaa vauhtia. Petteri. Joo, niin kuin mä tuossa näytin esityksessä, niin EU on tällä hetkellä vastaa 7% maailman päästöä. Että me ei tätä yksin ratkaista, mutta se, että voidaanko me vaikuttaa just vivuuttamalla näihin muihin maihin. Että mun oma haave on se, että me nähtäisiin tuotteissa, että minkälaisella hiilijalanjäljellä se on tuotettu ja se ohjaisi meidän kuluttamista, niin kuin se on ruokatuotteissa aika hyvin ruvennut meitä ohjaamaan. Että tietysti kysymystä, miten näissä tuotantoketjuissa saadaan sitten eritettyä sitä, mutta semmoinen karkea näkemys, että tämä on tuotettu 90% kivihiilellä tämä tuote, ja haluanko mä ostaa tämän vai haluanko mä ostaa se, joka on tuotettu vesivoimalla tai ydinvoimalla tai tuulienergialla. Että se olisi miellyttävä juttu. Ja EUlla olisi tässä valtaa, ehkä jopa Suomellakin olisi valtaa vaikuttaa näihin asioihin. Sitten kun mennään tämmöisiin Intia-tyyppisiin maihin, niin myöskin se ihmisten sielunmaisema vaikuttaa siihen. Mun hyvä esimerkki oli IPCC entinen puheenjohtaja Patsauri, me perustettiin hänen kanssa yhdessä tuonne Himalajan juurelle tämmöinen kasvihuonekaasujen ja ilmanlaadun mittausasema. Mä erehdyin sitten, mä suostuin tulemaan sen avajaisiin ja me ajettiin semmoisella isolla maasturilla 6 tuntia Delhistä pohjoiseen ja sieltä tuli välillä traktori sivusta ja norsu välillä ja rekka tuli vastaan ja joku viime sekunnilla väisti pois ja mä sanoin sille kuskille, että voisit sä ajaa vähän hiljempaa, että mua vähän pelottaa tää sun ajaminen. Se sanoi, että don't worry mister, only the body dies. se ihmiselämän ja tämmöinen arvo saattaa olla joissakin kulttuureissa vähän toisenlainen kuin meidän kulttuureissa. Ei oteta kuitenkaan meidän niin kuin ilmastopäästösloganiksi tässä. Kun muita tämmöisiä yhteiskunnallisia murroksia, vaikkapa digitalisaatio tässä viimeisimpänä ja vielä käynnissä tai vasta ehkä vauhtia saamassa, niin on tapahtunut innovaatioita, joita sitten pääoma vauhdittaa ja sitten regulaatio raahaa, niin kuin vaikka ajatellaan tässä sosiaalisen median tapauksissa, niin 20 vuotta karkeasti ottaen niin kuin jäljessä. Ja sitten nyt meidän pitäisi tässä ilmastonmuutoksen ja kestävyysmurroksen kohdalla jotenkin pystyä toimimaan sillä tavalla, että liikuttaisiin vähän niin kuin yhtä jalkaa. Ja siihen tarvitaan jonkunlainen niin kuin suunta, yhteinen jaettu niin kuin näkemys siitä, että mikä se globaali kestävyysvisio on.
onko meillä semmoista ja kenen ovikelloa me soitetaan ja pyydetään, että anna tämmöinen? Kai meillä sinänsä on, että kyllä meillä on Pariisin sopimus, siinä on alaraja, joka paukkuu yli, mutta siellä on myös sitten se 2 astetta, joka voisi olla sitten ehkä, että toivottavasti siinä pysyttäisiin. Ja sitten meillä on siihen kehittyviä mekaanista stocktakeja ja seurantaa ja kaikkea tällaista. Että kyllä mä niin tässä näkisin, että se on aika hienoakin, että sitä itse asiassa Dubaissa on niin päätetty. Maailma on päättänyt, että fossiilienergiasta luovutaan. Ja se, että siinä on aika paljon tekemistä vielä, mutta ainakin se on nyt niin naulattu sinne, että tätä mieltä me nyt niin maailmana yhdessä kaikki kansat, lähes kaikki, ollaan ja tällä mennään, niin se on jotain, ja sitten meillä on ehkä niin pienemmässä, on vaikea tehdä globaaleja valmiita rakenteita, vaikka EU-päästökauppa on niin oikeasti hieno regulatorinen kehikko, joka ohjaa oikeaan suuntaan. Ehkä haaste on enemmän se, että ruvetaan usein tekemään hirveän paljon ristiin kaikkia asioita, ja sitten se ikävä tosiasia, että maailma on vaikea paikka, että meillä on käsittääkseni tämmöinen geoengineering kokeilu tässä tehty, laivojen rikkipäästöt on pudonnut, mitä se näkyy, lämpenemisenä merialueella aika reippaasti ilmeisesti tällä hetkellä. Tämä vähän vielä Petteri voi sanoa, mikä se paras tieto tässä on. Natures oli viime vuonna mielenkiintoinen juttu, että jos vety tuotantoketjut vuotaa, sanotaan pikkasenkin, niin se lisää metaanin elinaikaa ilmakehässä ja se aika nopea niin heittää sitä häränpyllyä, että oliko siitä hyötyä vai ei. Ja tällaisia, ja sitten näitä keikahduspisteitä on myös oma haasteensa. Tämmöisiä on itse asiassa politiikassa tosi vaikea ottaa huomioon, että pitääkin päivittää niitä perusaletuksia jonkun verran ja korjata joskus nopeastikin ajatuksia. Mutta se iso kuva on selvä ja se iso kuva on siis ratkaiseva tässä suhteessa. Sillä on hyviäkin uutisia. Tässä kyllä taas pisteet Petterille joukkoinen. Ajatelkaa, millainen maailma, jos meillä ei olisi IPCCtä ja sen luomaa näkymää siitä, minne meidän pitää mennä. Se on täysin poikkeuksellinen globaalin tiedeyhteisön kyky tulla yhteen, laittaa omat yliopistojensa logot, brändit piiloon ja todeta yhdessä, että hei, näin me tämä ymmärretään, näissä on vaihtelevuutta, tätä me ei tiedetä ihan varmaksi, mutta tästä me aika varmasti tiedetään. Ja sitten vielä siihen päälle rakennettu poliittinen prosessi, joka luo semmoisen ymmärrettävyyden siihen, että mikä tämä kuva on. Eli kyllä mielestäni siinä mielessä voi olla, että suunta on tai että se on liian hailea, mutta on se kuitenkin todella paljon verrattuna siihen, että sitä ei olisi. Ja sitten ehkä se, mitä mä mietin kyllä aika paljon on, että olisiko meidän siellä teknologian ennakointipuolella mahdollista tehdä jotain samansuuntaista. Jos mä kuuntelen niin kuin suomalaisten ja pohjoismaisten yritysjohtajien pohdintaa, niin on se niin kuin kuumeinen kysymys nyt, että no mitä se vety sitten tulee maksamaan, saadaanko me se niin kuin millä tavalla, millä aikataululla, minnekin. Ihan samalla tavalla kuin 15 vuotta sitten oltiin varmasti sitä mieltä, että aurinkopaneelit ei ole kannattavaa täällä. No nyt ne kuitenkin tuli kannattavaksi onneksi, ja sillä on tosi iso merkitys sekä meille että globaalisti, mutta se kysymys, että missä asioissa me voidaan sieltä teknologian kehitykseltä odottaa näitä harppauksia, missä taas ei, se on todella vaikea ja niin kuin wicked problem, mutta olisiko siinä mahdollista luoda kuitenkin semmoista yhteistä näkymää, eli meillä ei olisi vain yhteistä näkymää siitä, minne pitää mennä, vaan myös yhteistä näkymää siinä, että minkälaisia teknologioita tarvitaan, kun kuitenkin vähän arvioista riippuen, mutta ajatellaan, että puolet siitä teknologiasta, jolla ilmastonmuutoksen haltuunotto tullaan tekemään, niin puuttuu vielä. Eli aika paljon tässä on sekä tutkittavaa että investoitavaa, ja siihen totta kai koko akateeminen yhteisö tekee sitä työtä, mutta saataisiko sieltä vielä jotain, joka olisi poliittisesti poliitikoille ja yritysjohtajille vielä vähän ymmärrettävämpää, niin siinä voisi olla yksi työmaa. Joo, mä tosi paljon komppaan tätä ja jotenkin näen sen tosi tärkeänä, että tuodaan tavallaan tieteet niin kuin yhteen pohtimaan näitä kysymyksiä, koska tämähän nyt on semmoinen kysymys, että mitä yksikään tieteenajalla ei niin kuin yksin pysty ratkaisemaan. Ja mä myös näen hirveän tärkeänä, että me Suomessa, että meillä on niin kuin hyvä lähtökohta ja me ollaan monella saralla niin kuin ihan maailman johtavia, jos näin ajatellaan, mutta silti ei meillä ole tässä maassa kuitenkaan kaikkea sitä osaamista eikä niitä aivoja, niin kyllä mä näen sen myös tosi tärkeänä se, että me saadaan tänne houkuteltua niin kuin huippututkijoita ja tavallaan viemään näitä asioita eteenpäin. Ja tämä tulee mun mielestä myös siihen, että me ollaan puhuttu paljon tänään tästä niin kuin globaalin ilmastopolitiikan ehkä haasteista, mutta ihan myös kotimaan tasolla, että meidän ympäristö on täällä sellainen, että se houkuttelee tänne niin briljantteja ihmisiä ja toki myös yrityksiä, että me niin kuin pysytään tässä kärjessä. Joo, ehkä semmoinen niin kuin rohkaiseva
havainto on ollut se, että yritykset, mukaan lukien suomalaiset yritykset, haluaa olla ratkaisemassa tätä ongelmaa. Ja siinä on, niin kuin nähdään tietysti bisnesmahdollisuuksia parhaassa keisissä, mutta myöskin kilpaillaan teistä nuorista työntekijöistä. Että te haluatte useat työskennellä semmoisessa firmassa, missä edistetään hyviä asioita. Ja tämä on myöskin tämmöinen kilpailukysymys työvoimasta. Ja minusta on ollut hyvin rohkaisevaa, että yritykset on tässä laajassa mittakaavassa herännyt. Ja tämä CLC, mitä Tuuli vetää, niin on yksi indikaatio siitä, että isoimmat suomalaiset firmat on halunnut jo 10 vuotta sitten perustaa tämmöisen järjestön, joka edistää tätä asiaa. Tuuli nosti tässä tämän vihreän vedyn esimerkiksi. Se on Suomessa tietenkin ollut paljon niin kuin myöskin kansantalouden vinkkelistä toiveita herättävä alue. Ja nyt mulla on myös mahdollisuus kertoa kainuulaisvitsini, jolle olen 2 päivää odottanut jo tilaisuutta. Koska se jollakin tavalla kuvaa tätä niin kuin muna-kana-haastetta, joka meillä tässä uusiutuvaan energiaan ja erityisesti ehkä niin kuin vedyn kanssa on. Et Kainuussa kysyttiin, että miksei Puolangalle mene rautatietä? No miksi menisi, kun eihän sinne mene juniakaan. ja tässä on tämä vähän niin kuin pähkinänkuoressa tämä tilanne. Ja Mika, vety on niin kuin hyvä huono esimerkki, mutta se on mahdollisesti myös tosi hyvä esimerkki. Kerrotko vähän näistä vetyspesifisesti näistä niin kuin pullonkauloista? Miten me saadaan tämä vetytalous oikein toimimaan? Yritän. Joo, eli siis nythän, jos mietitään vetytaloutta, niin se pohjalla täytyy olla tietysti kestävää uusiutuvaa energiaa, ja niin kuin Suomessa on tuulivoimaa tulossa, niin kuin sanoin, yli 7 gigawattia tällä hetkellä, ja jos valtioneuvoston teki semmoisen selvityksen, jos tavallaan skenaario, missä Suomi olisi johtava sähköpolttoaineiden tuottaja EU-ssa 10-15% osuudella, niin se vaatisi 53 gigawattia tuulivoimaa Suomeen. Ja jo tällä hetkellä on ajanhetkiä, että on niin paljon tuulee, niin paljon sitä tuulivoimaa, että kantaverkkoyhtiöt joutuu laskemaan sähkön hinnan niin huonoksi, että ei kannata tuottaa. Eli me pistetään nappulat ei kaakossa enää tuulivoimaloita, rajoitetaan tuotantoa. Ja mitä tapahtuu siinä tilanteessa on se, että eihän se tuulivoimatoimija saa sitä tuloja. Toisaalta sitten meillä on näitä vetyhankkeita tulossa, ja toki he haluavat, että heidän isoin raaka-aine on selkeästi se uusiutuva sähkö. Sen pitää olla mahdollisimman halpaa. Ja nämä kaksi, millä me saadaan nämä mätsäämään, niin on tällä hetkellä se haaste, että me kaivattaisiin tukea, niin kuin poliittista tukimekanismeja, rahoitusta siihen, että tavallaan saataisiin ne volyymit tätä esimerkiksi elektrolyysereitä niin paljon valmistettua ja tuotettua niitä, että niiden tuotantokustannus tulisi niin pieneksi, että se lopulta sitä tuli sitten niin kuin tukeva mekanismi. Tämmöinen on, ja sitten yksi iso, jos mietitään tätä tuulivoiman tuloa, uusiutuvan niin kuin sähkön tuloa, niin mietitään sitä tuotteita, se on sähköä. Jos mietitään, mitä meillä näissä johdoissa kulkee, niin se on sähköä. Eli meillä on valmis täysin niin kuin kysyntä sille sähkölle semmoisenaan, mutta jos sitten me sotketaan vety tähän juttuun, niin eihän meillä ole mitään. Me puuttuu kaikki niin kuin tavallaan se jakeluinfra, autoihin, vetymarkkinat, kaikki puuttuu. Että se on niin kuin huomattavasti paljon monimutkaisempi se vetytalouden tuominen kuin pelkästään olisi sähköä. Ja sitten vielä, ennen kuin annan joku muu saa kommentoida kanssa, on se, että paitsi nyt katkesi juoni, eli joku muu saa. Ei, mutta mä kysyn sulta tähän liittyen, että oletetaan, että me saataisiin tämä tavallaan niin kuin munakana-haasteessa ratkaistu, että se kysyntä syntyisi ja sitä kautta oikeat hintapointit ja saataisiin se mylly pyörimään. Mikä osa ilmasto- ja energiamurroksesta me oikein niin kuin ratkaistaan tuolla vedyllä? Okei, hyvä. Joo, eli silloin tietysti se vedyn käyttö, se ajatus on siinä, että kaikkea me ei voida sähköistä. Esim. Lentokoneita, jumbojetit tuskin lentää akkujen avulla ihan heti, että pienlentokoneet ok. On kemian teollisuutta, esim. Muoveja, emme pystytä niitä sähköistämään. Me kaivataan raaka-aineita, että hiilidioksidi ja vety, hän on nämä uusiutuvat raaka-aineet. Niin
on tiettyjä sektoreita, mitä me ei voida vaan sähköistää, niin silloin niihin me kaivataan sitä vetyä niin kuin raaka-aineeksi. Et se on se oikeastaan se juttu, mihin se vety tulee. Vety tulee hiilen ja fossiilisten raaka-aineiden tilalle yhdessä talteenotetun hiilidioksidin kanssa. Atte. Joo, niin hard to abate sektorit, niin sitten tavallaan musta vetytalous tässä suhteessa välttämätön, että me tarvitaan hiilivetyjä, niin silloin se pitää tuottaa puhtaasti. Mutta eikö meillä ole periaatteessa tässä ihan hyviä instrumentteja, että mä ajatellut, että amerikkalaiset maksaa tällä hetkellä juurikin tämän Inflation Reduction Actin kautta tuotantotukia, ja siellä varmaan rakennetaan paljon elektrolyysereitä ja kohta ne on vähän halvempia. Ne on sitten Made in America, mutta joku niin kuin painaa sen tuotantokustannuksen alas, että he laittaa dollareita, kun he ei pysty päästökauppaa luomaan liittovaltiotasolla. Ja sitten sitä ajatellaan, että meillä on kuitenkin niitä lähtöjä, meillä on teräs. Mä olettaisin, että jos nyt menee kaupittelee Finskille tai muille, että mulla olisi tässä pari peräkärryllistä niin kuin sähköpolttoaineet, niin kyllä se kaupaksi käy. Sitten eri asia on, että milloin se price pointti saadaan, että se on parempaa kuin fossiilinen lentopetroli ja kaikki on sitä, mutta varmaan niin kuin jonkin verran sitä halutaan. Siihen on helppo luoda myös niin kuin mekanismeja. Että tavallaan meillä on riittävästi niitä lähtöjä, mutta mä en tiedä, onko tällä hetkellä vähän se haaste, että meillä ei ole niin kuin tasainen pelikenttä. Et Suomessahan olisi nyt halpaa sähköä, joka sitten vähän vispaa hinta, mutta keskimäärin halpaa ja ei muuta kuin kysyntäinvestointeja tänne, mutta tuolla saksalaiset lyö euroja tiskiin ja muut sekoittaa pakkaa tavallaan sen suhteen, että meille se luontainen kilpailukyky tekijä ei pääse niin kuin valloilleen samalla tavalla, mutta että niin kuin jotkut asiat nykii sitä sinänsä oikeaan suuntaan, mutta jotain tulppaa se on, mikä pitäisi saada pois. Joo, tosi hyvä, kiitos. Eli se tulppahan on tietysti, tai yksi iso tulppa on EU-regulaatio, mikä se on tulossa, esim. Määritelmä sille, mitä on vihreä vety. Ja sitten kukaan ei uskalla oikein tehdä sijoituksia, koska jos tehdään sijoituksia, tehdään joku systeemi, ja jos ei se täytäkään niitä vaatimuksia, niin tavallaan se on ehkä, mä en tiedä, haluatko Tuuli vaikka kommentoida tätä regulaatiota? No kyllähän se on niin, joo. Ensinnäkin tässä aikaisemmin jo puhuttiin vähän siitä regulaatiosta siitä näkökulmasta, että mikä on tällaista niin kuin tsunamia. Meidän yhtiöt sanoivat, että ne on ihan sustisregulaation tsunamissa, CSRD ja muut, jotka on niin kuin raportointia, tosi raskasta raportointia yhtiöille tuovaa juttua. Jossa samaan aikaan siellä on varmasti, että tämä on niin kuin ihan ok, mutta on tämä niin kuin aika hirveän iso työ. Et valtaosa isojen yhtiöiden kestävyysyksiköistä on tässä viimeiset 2 vuotta miettinyt, että milleen me niin laitetaan tämä raportointi kuntoon. Ja sitä varmaan nyt täytyy kyllä rajoittaa siinä niin kuin Ursula von der Leyen ja ne oikeilla jäljillä, että ei me voida niin kuin tällä tiellä ihan jatkaa, muuten me erityisesti Euroopassa laitetaan itsemme niin kuin liian tiukkaan jamaan. Mutta sitten siellä on se toinen puoli, jolla synnytetään markkinoita, joka on tätä niin kuin markkinoita luovaa, päästökauppa, tämän tyyppisiä rakenteita, joka on tietenkin suomalaisille pitäisi olla aika helppoa. Meidän mielestä nämä on niin kuin, kun synnytetään sellaisia markkinoita, niin meidän teollisuus pärjää siellä paremmin kuin muut, ne on joku muu, jonka jutut tulee kalliimmaksi, ja se on meille hyvä juttu. Mutta sitten on se kolmas leveli tässä, joka on nyt se vaikea, jota siis Suomi on tietenkin ja Ruotsi ja muut pienet maat aika innokkaasti vastustanut, joka on se ajatus, että valtio maksaa, koska Suomen valtiolla varsinkin nyt tässä nykytilanteessa on aika heikot tilanteet, mutta nyt näyttää siltä, että ikävä kyllä ei ole oikein kysymys siitä, että onko tämä ok vai ei. Tosiaan tämä Yhdysvaltojen IRA-paketti, valtavan suuri suora verohuojennuspaketti. Käytännössä kun sä sanot, että teen tuulivoimaa tai teen vetyä ja laitat vähän niin kuin rastin ruutuun veroilmoituksen, niin sä saat sieltä veronpalautuksena sen tuen, joka on täysin erilainen systeemi kuin Euroopassa, jossa haluat saada jonkun tuen, niin sä täytät aika monta lappua ja etsit oikein luukun ja oikein aikaikkunan ja sitten yrität saada se investointis vielä sullottua valmiiksi siinä, että sä saat ne rahat ja niin edelleen, niin meillä on hyvin monimutkainen systeemi. Sitten samaan aikaan Saksa laittoi just 2 miljardia yhteen vetylaitokseen ensin investointitukena puolet ja toisen puolen lupana niin kuin sitä mukaan, kun tuotantoa tulee, niin maksetaan tuotantotukea. No voitte kuvitella, että jos Orpon hallitus nyt sanoo, että 8 miljardia on leikkaustarve, niin sitten meillä ei ihan ole niin sellaista mahdollisuutta laittaa 2 miljardia yhden laitoksen tilanteen ratkaisemiseen. Ja tämän takia se olisi niin tosi tärkeää, että eurooppalaisella tasolla myös tätä insentivointia tehtäisiin yhdessä ja Euroopassa ja katsotaan, mitkä on ne eurooppalaiset ketjut. Kyllä Suomen pitää olla tietenkin omalta osaltaan mukana niitä sitten niin kuin rahoittamassa, mutta
jos me ajatellaan, että se on aina vaan se kansallisvaltio, joka tukee sen maaperällä olevaa yksittäistuotantoa, niin siinä me ei niin kuin Suomena tulla pärjäämään koskaan. Tällä hetkellä Ruotsikin vetää paljon kovempaa oikealta ja vasemmalta ohi erilaisilla tuotantotuilla, ja varsinkin sitten nämä isot maat, Saksat ja Ranskat, on niin kuin aivan eri pelikentässä kuin mihin me tullaan kykenemään. Eli kyllä me tarvitaan myös ihan suoraa investointitukea, joka on sen asia, jota esimerkiksi oma organisaatio ei todellakaan olisi vielä 3 vuotta sitten voinut sanoa ääneen. Meillä on oltu sitä mieltä, että fair play, pelikenttä, tasaiset ehdot kaikille, tällä on mentävä. Mutta nyt kun katsotaan, niin tasaiset ehdot tarkoittaa sitä, että ne parhaat ratkaisut saa myös insentiivejä ja tukea. Siinä on kriittinen ero musta se, että jos sisämarkkinoilla jäsenmaat tekee niitä itse, niin se rikkoo ne sisämarkkinoilla. Mutta jos meillä on sisämarkkinoilla yhteinen niin kuin laatuun, osaamiseen perustuvaa niin kuin EU-tason tukea, niin se ei riko niitä markkinoita. Se on niin kuin perusteltu geoekonominen työkalu. Ei ideaali, mutta ei me ole ideaalisessa maailmassa. Ne on niin kuin 2 eri asiaa. Ne kansalliset tuet on niin kuin pahinta myrkkyä kyllä Suomen näkökulmasta. Miten sitten semmoinen, koko ajan puhutaan, ja se on luonnollisesti ymmärrettävää, että tarvitaan lisää päästötöntä sähköä, paitsi korvaamaan tämä olemassa oleva, niin pumppaamaan sitä hiilidioksidia pois sieltä ilmakehästä, tuottamaan sähköpolttoaineita, ja tämä niin kuin valtava energiatarpeen kasvu, kokonaiskasvu. Atte tuossa kertoi, että se kakku on kasvanut, että uusiutuvia on ollut 20% aika pitkään, mutta kakku on kasvanut, ja niin kuin digitalisaatio on tähän asti suunnilleen kaiken imennyt, mitä uusiutuvaa energiaa on saatu markkinoille Euroopassa tuotettua, ja nyt kun tekoälysysteemit tulee, niin tuskin riittää. Minkä verran, niin kuin, onko niin kuin mielekästä tässä tavallaan niin kuin talouden realiteettien vallitessa, niin puhua niin kuin energiasäästössä, jonkunnäköistä priorisoinnista, tällä tavalla niin kuin maalaisjärjeltä tuntuu, että onko tämä kryptovaluutta nyt ihan pakko esimerkiksi laskea ja kaikkia mahdollisia muita digitaalisia viihdeasioita niin kuin pyörittää, että käytetään meidän niin kuin kriittisiä resursseja just tähän, kun olisi niin kuin tärkeämpiäkin paikkaa. Onko tämä niin kuin, onko tämmöistä keskustelua ikään kuin olemassa? Joo, kyllä tuolla YK-piireissä nähdään, että tietysti se, niin kuin se halvin ja ehkä jossain määrin houkutteleva keinokin on se, että me rakennetaan systeemejä, missä me vähennetään tätä energiankulutusta. Eli ollaan tehokkaampia tässä käytössä, mitä tehdään, ja se on ilman muuta tosi myönteinen keino, mutta sitten se ei ole kauhean seksikästä, että siitä ei päästä vihkimään ja katkaisemaan nauhoja ja nostamaan samppanjalaseja, vaan että energiatehokkuus paranee. Mä olin eilen vierailulla tuolla Loviisan ydinvoimalassa, ja siellä on nostettu tehoja 20% ihan niin kuin prosessia kehittämällä. Ja se on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että miten voidaan saada niin kuin olemassa olevasta resurssista enemmän irti. Ja näitä keinoja kannattaa tietysti harrastaa myöskin. Tämä on tosi olennainen ja ehkä jopa olennaisin juttu, mitä meidän pitäisi miettiä, koska niin kuin keskimäärin, jos mietitään maapalloa ja biokapasiteettia, niin me eletään keskimäärin maapallo elää 1,8 planeetalla. Ja sitten jos mietitään, että hyvä Suomi, niin me eletään 4 planeetalla. Tässä on niin kuin valtavasti tekemistä meillä mun mielestä, ja katson itseäni peiliin joka aamu, ja että on yhtä syyllinen kuin kaikki muutkin. Mutta jos me pystyttäisiin niin tätä kaikkien meidän kulutusta pienentämään, niin kaikki mitä muuta me koitetaan tehdä, olisi paljon paljon helpompaa. Mut kun me on totuttu siihen, että on kaiken näköistä, jos kävelee metrossa aamulla päästä päähän ja tekee tämmöisen gallupin, että katsoo kuinka monta henkeä siellä on ja kuinka monella on kännykkä kädessä ja mitä ne katsoo, niitä kissavideoita, niin onko se ihan välttämätöntä? Joo. Ja siis ehdottomasti energiatehokkuus ja energiasäästö on niin kuin hirveän olennainen ratkaisu tässä, mutta jos ajatellaan tälleen niin kuin perustaloustieteet, ei ole mitään muuta regulaatioa, niin energia on kustannus. Niin sulla on tavallaan aina ajuri lähtökohtaisesti säästää sitä. Ja tässä mun mielestä mä yhdyn siihen kritiikkiin EU niin sääntelytsunamista. Tämähän on asiassa, että se EU on harrastanut
suoraan sanottuna osin päätöntäkin niin kuin energiatehokkuuteen hyvin mikromanageroisesti ohjaavaa regulaatio vaikkapa rakentamiseen liittyen ja sitten itse asiassa ihan kansalliseen primäärienergian käyttöön, joka on ongelmallinen ajatus esimerkiksi sen suhteen, että Suomi tuottaisi sähköpolttoaineita vientiin, koska silloinhan meidän primäärienergian käyttö tässä maassa kasvaa, mutta sen pienentäminenhän on osaoptimointia, kun se on hyvä, että se tehdään jossain, missä on puhdasta sähköä. Et se on itse asiassa primäärienergian niin kuin sääntely on aika vaikeaa ja se on suoraviivaisempaa musta niin kuin ylisäänsä on laittaa hintalappuja niille haitoille eli hiilipäästöille tässä tapauksessa, materiaalin käytölle, ympäristön kuormittamiselle, tällaiselle. On ihan selvää, että me ei voida loputtomiin kasvattaa meidän energian käyttöä, että se niin kuin fysiikka tulee siinä vastaan, mutta meidän niin kuin tämän hetken nopein ongelma ei ole niinkään niin kuin primäärienergia, vaan se, että me tuotetaan sitä tavoilla, jotka ovat hyvin haitallisia tälle niin kuin planeetallisille ekosysteemeille. Sitten on vaan tosi vaikea mennä sanoa. Se on niin kuin syvä suo mennä sanoa, että hei, toi on hyvä energiankäyttö, että sä katsot nyt niitä etävideoita Aallon luennoista, mutta sitten ne kissavideot ei. No, tässä mennään jo niin kuin tosi tarkkaan siihen, että on ihan mun nähdäkseni niin kuin päättäjänä mahdoton reguloida kovin tarkkaan sitä loppukäyttöä, vaikka sinänsä on ihan ilmeistä, että katsoo ympäri, että me käytetään aika niin kuin tuhlaten planeetan resursseja. Siinä on kyllä sitten se hyväkin uutinen, että varsinkin ehkä materiaalitehokkuuteen liittyen, että meillä on kyllä musta hirveästi semmoisia helppoja juttuja, joku pikamuoti tai elektroniikka, joka hajoaa käsiin parissa vuodessa, ei lisää BKT:tä ja jollain tavalla niin kuin materiaalista hyvinvointia, tosiasiallista elintasoa ei lainkaan, vaan päinvastoin. Että tavallaan, että meillä on siellä kyllä voitettavaa ja siihen tarvii hyvä regulaatio, mutta sen hyvän regulaation tekeminen ei ole ihan helppoa. Siinä pitää luottaa isoihin mekanismeihin. Hei, otetaan yleisöstä kysymyksiä tähän väliin. Sieltä takaa ensimmäinen. Kiitoksia Jussi-Pekka Teini tekistä. Tosi hyvää keskustelua. Jäin vielä pohtimaan Alun videota ja Aallon opiskelijoiden terveisiä. Me ollaan myös tekissä tutkittu teekkareiden kokemuksia siitä, miten hyvin opinnot valmistaa ilmastokysymyksiin ja luontohaasteisiin ja kiertotalouteen, ja kokee, että aika heikosti. Et niin kuin Mika varmasti opettaa tosi paljon näitä, mutta miten sun kollegat saataisiin myös tähän niin kuin laajasti, ihan kaikki opettajat tähän mukaan, ja mitä yritykset voisivat tehdä sen eteen ja poliitikot, että niin kuin yliopistot valmistaisivat enemmän meitä tähän globaalien ympäristökriisien ratkaisemiseen. Kiitos. Haluatko Tiina No ehkä mä voisin ensin tästä sanoa sen verran, että mä oon tosiaan tuolta kauppakorkeakoulun puolelta ja on tällä hetkellä ollut ilo olla ihan professorin työn ohella niin meidän tämmöisenä avustavana varadekaanina opetukseen liittyen. Ja me tässä tehtiin niin kuin viimeisen vuoden kahden aikana niin, uudistus meidän niin kuin osaamistavoitteet, nämä olivat maisteritasolla, ja katsottiin, että kestävän kehityksen kysymykset on niin kuin saumattomasti integroitu meidän tavoitteisiin tai näihin oppimistavoitteisiin, ja sitten on tavallaan menty läpi kaikkien ohjelmien ja ihan kurssitasolle, ja itse asiassa sitten vielä täydennetty kurssipalautteella kyselyllä opiskelijoiden mielipidettä myös kuultu, että miten yksittäisellä kurssilla nämä kysymykset näkyy, niin mun mielestä niin kuin tosi paljon on viime vuosina kiinnitetty niin kuin lisää huomiota, vaikka ollaan tehty niin kuin todella paljon, ja meillä on itse asiassa ollut Sustainability in Business-tutkimusryhmä professori Minna Halmeen vetämänä jo 30 vuotta, että ollaan pitkälti kyllä tehty näitä asioita, mutta just, että miten varmistaa se, että kaikki opiskelijat varmasti saa näihin kysymyksiin liittyviä kurssisisältöjä, niin ollaan tehty paljon sen eteen töitä, ja meillä on paljon ihan huippuihmisiä mukana tekemässä. Mä huomaan, että Paula Schönach on tää yleisössä, niin ainakin meidän kauppakorkeakoulun puolella on tehty paljon, ja toki on tietysti sitä Aallon yhteisiä ohjelmia ja muita, missä me ollaan mukana, ja just alkoi täällä juttelinkin jonkun opiskelijan kanssa, niin kanditason sivuaine näihin kysymyksiin liittyen, niin paljon yritetään ainakin tehdä, ja toivotaan, että se näkyy sitten opiskelijoille, mutta on meillä ihan mahtavat opiskelijat, jotka myös tosiaankin pyytää ja haluaa näitä teemoja. Joo, tosi hyvä kuulla. Ja tuossa mulla se, niin kun, ja kiitos kysymyksestä, on hyvä kun nostit tämän, niin elikkä itse huomasin, kun mä niin aloin opettamaan 4-5 vuotta sitten uusiutuvaa energiaa, ja sitten halusin tuoda tätä kestävyysjuttua, niin ei ollut materiaaleja, mitä mä olisin voinut käyttää, että nämä olisi niin paketoitu samaan.
Niin sitten tavallaan tämmöinen yksinkertainen ratkaisu oli, että tehdään itse semmoinen oppikirja ja kutsuttiin ekologeja ja yhteiskuntatieteilijöitä ja tehtiin oppikirja nyt, mikä ilmestyy sitten alkuvuodesta. Niin että tavallaan se lähtökohta oli tavallaan, että tämä on niin kuin lahjana että kaikille kollegoille, että käyttäkää tätä. Tässä on teille oppikirja, mikä on open access, ei maksa mitään. Siellä on harjoituksia, missä on valmiit ratkaisut ja niin edelleen. Niin tällä tavalla niin kuin on koetettu laskea sitä kynnystä. Ja myös me on niin kuin teollisuuden kanssa keskusteltu, että tavallaan kysytty heidän mielipiteet, millaista osaamista tarvitaan. Toki se kirja on teollisuuden, se on kaikkien käytössä ilmaiseksi, niin sitä kautta koetetaan myös Suomessa, mutta tietysti maailmalla että se on niin kuin esim. Intia, Kiina ja tosi paljon kansainvälisiä opiskelijoita, mahtavia kansainvälisiä opiskelijoita on meillä. He vie tätä viestiä, toivottavasti iso osa jää Suomeen tekemään näitä juttuja, mutta vie mennessään maailmalle ja sitä kautta mä niin kuin uskon, että vaikutetaan myös tosi paljon. Hyvä, kiitos. Sitten sieltä pöydästä siellä seuraava kysymys. Joo, kiitos. Tässä oli paljon, sivuttiin myös tätä globaalia etelää, jos ajatellaan, että Eurooppa on globaalissa pohjoisessa, niin mitä me voidaan tehdä siis sen eteen, että globaalin etelän maat on mukana? Suomikin toimii paljon monissa maissa tekemässä bisnestä, mutta miten me voidaan varmistaa, että he on mukana? Ja tässä ehkä vilauteltiin tietynlaisen yksipuoluejärjestelmän, jopa vähän diktatuuriin viittaavan järjestelmän mahdollisuuksista, mutta toki emme sitä ehkä toivo. Niin mitä me voidaan tehdä? Ja mä toivoisin jotain innovatiivisia ajatuksia. Esimerkiksi voidaanko me antaa anteeksi köyhimmille maille lainoja tai muuta, millä me voidaan kiihdyttää tätä ilmastonmuutoksen estämistä tai hidastamista. Joo, jos mä aloitan, mä oon tietysti katsonut tätä asiaa YK-näkökulmasta kun Tuuli puhui tästä, että meillä on tätä rahoitusta olemassa, niin pieni osa tätä rahoitusta on tämä Pariisin sopimuksen ilmastorahoitus, ja siellä puolet siitä arvioidusta haaveilusta 50 miljardista vuodessa, niin satsataan tähän ilmastonmuutoksen torjuntaan, ja toinen puoli taas ilmastonmuutoksen sopeutumiseen. Mutta sen lisäksi me tarvitaan vielä 10-kertaisesti rahaa sitten muista lähteistä siihen. Ja taas Euroopan maiden tietty tuska on ollut se, että me, ennen kuin me mennään toimimaan tiettyyn maahan, niin me vaaditaan, että siellä on demokratia ja tietynlainen oikeusjärjestelmä ja niin edelleen. Sitten taas Kiina harrastaa tämmöistä ohituskaista toimintaa, missä he menee sinne toimimaan riippumatta siihen, kuka siellä on vallassa ja mikä se yhteiskuntajärjestelmä siellä on. Ja Kiinalla on semmoinen Gateco-niminen iso yritys, joka rakentaa paljon uusiutuvaa energiaa eri puolilla maailmaa. Ja samalla myöskin rakentaa sähköverkkoja ja ryhtyy omistamaan niitä sähköverkkoja. Ja heillä on skenaarioja ja hyvin paljon omistuksia tällä hetkellä niitä sähköverkkoja. He haaveilee myöskin niiden omistamista Suomessa. Että tämmöistä suoraviivaisempaa toimintaa voidaan harrastaa ja se edistää tätä ilmastoasiaa, mutta tietysti se sitten helposti nämä Euroopan maat, jotka vaatii tiettyjä ehtoja ennen kuin toimitaan, niin saattaa jäädä vähän sivurooliin. Sitten Mika ja Tuuli. Ei kun Atte ja Tuuli. No siis mä palaan siihen paloteltu ilmastoklubiajatteluun, että sen tyyppisessähän voisi esimerkiksi kerätä niin kuin osan siitä vähän niin kuin päästöjen hinnasta tämmöiseksi siemenrahoituksen investointeihin näille maille. Mun mielestä lainojen anteeksi antaminen on erittäin niin kuin sinänsä perusteltua, mutta siinä pitäisi huolehtia siitä, että meillä on niin kuin mekanismit siihen, että se taloudellinen aktiviteetti ja se niin kuin vaurastuminen, elintason nosto, niin me ohjataan se, että se ei tule se fossiilipolun kautta, koska sitä ei niin kuin tule tämä siedettävä ilmasto kestämään, että Afrikan niin kuin vaikkapa tai tavallaan, että siellä se polku kuljettaisi sitä kautta, se on vaan niin massiivisesti päässyt. Ja toisaalta meillä ei saa olla sellaista ajatusta, että heidän pitäisi jotenkin, että olisi jotenkin väärin, että he tavoittelee parempaa elämää. Mutta se on musta hirveän olennaista, että siinä niin kuin luodaan mahdollisimman paljon semmoisia, että yksityinenkin raha löytyisi sinne, koska jos katsoo, että missä saa niin kuin tavallaan halvimmalla eniten hyvää aikaiseksi, niin kyllä ne itse löytyy usein näistä, mutta siellä ei ole taas sitten ehkä niin kuin markkinoita tavallaan kypsiä toimintaympäristöön niiden tukemisessa ja sitten ehkä tämmöisessä siemenrahoituksessa, mutta
Mutta sehän liittyy tosi paljon muihin asioihin, ihan tämmöiseen kuin, että miten luodaan niin kuin turvaa ja vakautta, tehdään kehitysyhteistyötä. Toisaalta meidän oma kauppapolitiikkakin Euroopassa on edelleen hyvin sellaista niin kuin kepittämistä tuonne etelän suuntaan, että siinä on niin kuin monta asiaa, jota pitäisi korjata samaan aikaan. Että yhden asian tekeminen ei vielä niin kuin sitä boksia välttämättä korjaa kerran. Tarvitaan ehkä sellainen tarkennus, että ensimmäisenä mittavimmin päästöjä vähentänyt liberaalidemokratiana pidetty Eurooppa, että kyllä tässä ihan, jos katsotaan vaan tästä ilmastonäkökulmastakin, niin totta kai demokraattisilla järjestelmillä onneksi on ollut kykyä myös tähän ongelmaan vastata. Sitten samaan aikaan näyttää kuitenkin siltä, että se demokratia ei ole kyllä ainoa mittari, että sitten myös Kiina on pystynyt yllättävänkin reippaisiin toimiin, ja se ei vähennä heidän demokratiaansa liittyviä kysymysmerkkejä, mutta hyvä huomata, että tässä sektorilla. Nyt kun katsotaan, mikä on tuon seuraava YK-ilmastokokouksen, joka järjestetään 4 viikon päästä Bakussa, Azerbaidžanissa, niin sen agenda, niin sehän on nimenomaan nämä rahoituskysymykset. Ja kiinnostavasti tosiaan aikaisemmin on puhuttu tästä mitigaatiorahoituksesta, eli päästövähennysten rahoittamisesta, ja adaptaatiorahoituksesta, eli sopeutumisen rahoituksesta, mutta vuosi sitten Dubain ilmastokokouksessa lanseerattiin tämä tämmöinen loss and damage-rahasto, jossa ensimmäistä kertaa todettiin, että nyt maailmassa tapahtuu myös paljon sellaista, johon ei voida sopeutua, vaan ihmiset joutuvat muuttamaan pois sieltä, missä he ovat asuneet, heidän kaivonsa kuivuvat ja niin edelleen, ja sitä pitää pystyä rahoittamaan. Ja mä pidän sitä kyllä hyvin merkittävänä sekä tämän globaalin etelän kysymyksenä, mutta myös ihan niin kuin kansainvälis-ilmastopoliittisena kysymyksenä siinä mielessä, että jos ajatellaan, että mistä silloin 2008, 7, 8, 9, kun yksi tämmöinen ilmastokeskustelun aalto nousi, niin mikä siellä oli taustalla, niin yksi oli se, että amerikkalaiset vakuutusyhtiöt sanoivat, että Manhattanin vakuuttaminen sillä periaatteella, kun se on tähän asti tehty, ei ole enää perusteltua. Erilaisten vaurioiden riski kasvaa niin suureksi, että he eivät voikaan tähän huutoonsa enää vastata. Ja mä jotenkin ajattelen, että meidän pitäisi globaalisti pystyä tämä asia ymmärtämään myös koko globaalin etelän, ei vaan Manhattanin näkökulmasta, eli nähdä ne riskit ja negatiiviset vaikutukset sekä ihmisille, luonnolle että kansantalouksille, ja sitä kautta myös pystyy arvioimaan sitä, että no onko se 3-5% BKT:stä järkevä sijoitus. No tyypillisesti ajatellaan, että kyllä se sitten on, koska ne tappiot on luokkaa 20% globaalista BKT:stä. Mutta tämä on niin aika tärkeää työtä, ja mä ajattelen, että onneksi nyt myös kansainvälinen yhteisö on nostanut näitä uusia mekanismeja, joista toivottavasti sitten taas nyt kuukauden päästä saadaan joku lisää yksi pieni askel eteenpäin. Mä en malta olla sanomatta sitä, että Afrikka pitäisi pystyä näkemään enemmän myös niin kuin uusiutuvan energian potentiaalina, että James Wangi sanoi, että Belgiassa on tällä hetkellä enemmän tuulivoimatuotantoa kuin koko Afrikan mantereella. Se on tietenkin niin kuin ihan järjetöntä. Sitä voi tässä vetyskenaarioiden kanssa miettiä, että kannattaako niitä sähköpolttoaineita kenties tuottaa siellä, missä sitä energiaa on ikään kuin rajattomammin saatavilla, ja sitä kautta sitten ratkotaan myös sitä Puolangan rautatiestrategiaa osaltaan, että luodaan sitä energiatuotantoa ja sitten sille kysyntää ja myöskin sitä taloudellista vaurautta sinne paikallisesti. Vielä aikaa parille kysymykselle siitä. Seuraava. Kiitoksia. Järvensimon Sanna-Maria tuolta Eifriltä. Mä vedän siellä prosessiteollisuuspuolella tämmöistä vastuullisuustiimiä. Ja omassa työssä näen tosi paljon hyviä ideoita, hyvää pyrkimystä. Tuon tässä myös vähän tämmöistä niin kuin hyvää ajatusta tähän päivään. Niin kuin ratkoo yritysten näkökulmasta tätä ongelmaa, mutta mä näen myös aika paljon sitä, että ne hiipuu. Tietysti kaikkia ei pystytä tekemään, kaikkia projekteja ei pystytä niin kuin laittaa käyntiin, mutta siellä on paljon semmoisia hyviä juttuja, mistä me saataisiin tosi paljon apua tälle. Niin mikä olisi semmoinen porkkana, ei keppi, ei laki, ei regulaatio, millä me voitaisiin niin kuin tuoda niitä hyviä ideoita, hyviä ratkaisuja paljon enemmän eteenpäin. Et tänään me ollaan puhuttu aika siellä niin kuin ylätasolla, niin nämä yritykset toisivat sen ratkaisun niin kuin sieltä ehkä enemmän jalat maassa ollen. Joo, jos mä aloitan, niin niitä hyviä ratkaisuja on olemassa, ja ehkä meillä tässä Suomessa on tämmöisen melankolisen
mielenlaadun ansiosta me ehkä ajatellaan asioita aina negatiivisesti. Mutta niin kuin mä sanoin, niin ihmiset myöskin yrityksissä haluaa tehdä hyviä asioita maailmassa ja haluaa myöskin olla houkutteleva työpaikka nuorelle väelle. Et nämä on semmoisia drivereita. Mulla oli siellä Genevessä mahdollisuus tutustua yhteen Sveitsin pelottomaan tämmöisen Bernard Picardin, joka rakensi semmoisen lentokoneen, millä hän aurinkovoiman lentokone, jolla hän lensi ympäri maailman. Ja kaikki sanoivat, että se ei ole mahdollista ja semmoista konetta ei voi tehdä. Että yksi semmoinen veneiden valmistaja suostui tekemään hänelle lasikuidusta sen koneen. Ja sen jälkeen nämä isot lentokonevalmistajat Airbus ja Boeing rupesi olemaan kiinnostuneita hänen osaamisestaan. Ja hän on kerännyt 1500 innovaatioita, joilla voidaan ilmastonmuutosta torjua. Hänellä on sellainen liike, jossa hän edistää näitä hyviä asioita. Ja se on minusta tämmöinen niin kuin tietynlainen vastavoima tälle suomalaiselle tämmöiselle melankolialle ja pessimismille, mitä meillä vallitsee ehkä vähän laajemmassakin mittakaavassa kuin eikä pelkästään tässä ilmastoteemassa. Tämä kysymys oli niin lähellä minun paneelin päättävää kysymystäni, ja Petteri sen hyvin sitä aloitti, niin jatketaan kierros loppuun, että mitkä on ne valopilkut, joita omassa työssänne näette ympärillä? No kyllä mä oikeastaan vähän jatkaisin ja komppaisin tästä, että mun mielestä niin kuin nuoriso niin on kyllä niin kuin tosi aktiivisia, ja kuten tässä Petteri toi esiin, niin tavallaan tosin myös niin kuin näkee niin kuin arvot, ja heillä tietysti tulevaisuus ja nämä skenaariot on tietysti sillä tavoin niin kuin osuu vielä enemmän kuin meille vähän miten mä nyt sanoisin, kokeneemmille. Että tavallaan niin kuin mä näen, ja sitten semmoista tiettyä, niin kuin, että mä niin kuin näkisin, että me ollaan kuitenkin aika semmoisia vähän niin kuin tämä meidän mielenlaatu vähän niin kuin vaatimattomia. Niin mun mielestä nuoret on siinäkin mielessä niin kuin jotenkin ne niin kuin rohkeampia, ne on niin kuin enemmän ulospäin, enemmän yhdessä ja just niin kuin enemmän vaativaa. Et jotenkin niin kuin, annetaan näiden niin kuin pelottomia ja maailmanparantajille myös tilaa niin kuin ja foorumia ja tosiaan ylpeästi ulospäin kääntyen tehdä asioita, niin kyllä. Ja siis sehän mun mielestä meillä Suomessa kuitenkin on, että me ollaan kuitenkin pieni yhteiskunta ja sanoisin, että niin kuin tämä luottamuksen ilmapiiri ja eri sektorien ylittäminen on helpompaa, niin lisää vaan niin kuin tehdään yhdessä ja toki meidän rajojen ulkopuolelle myös. Mä ensin vastaan kysymykseen siltä osin, että me tarvitaan niitä kysyntään vaikuttavia toimia. Eli tässä on puhuttu investointituista, kyllä, markkinarakentamista, mutta sen lisäksi me tarvitaan sitä, että ne parhaat ratkaisut on kannattavasti markkinoilla. Tästä yksi hyvä esimerkki, mitä mieltä ikinä olettekaan biopolttoaineista, ja siinä on kyllä kysymysmerkkejä biopolttoaineen lisäämisessä, mutta keskeinen keino Suomessa fossiilisten polttoaineiden käytön vähentämiseen on ollut biopolttoaineiden sekoitevelvoite, jonka seurauksena jokainen autoilija on ostanut päästöiltään huomattavasti pienempää polttoainetta. Eli tämän tapaisia me tarvitaan. Toivottavasti jatkossa vihreästä teräksestä on jonkinlainen prosentti, kun kaikkia tällaisia asioita, joita ympärillämme näemme tehdään ja kun rakennuksia rakennetaan ja niin edelleen. Ja sitä kautta syntyy se kysyntä, joka sitten tekee sen tekemisenkin kannattavaksi ja tekee ne investoinnit mahdolliseksi. Mutta ehkä se mun mielestä niin kuin isoin jotenkin semmoinen toivoa luova asia on se, että miettikää, mitä näistä asioista ajateltiin vaikkapa 10 vuotta sitten. Mitä ajateltiin siitä, voidaanko Suomessa tuottaa aurinkovoimaa? Mitä ajateltiin siitä, tuleeko ratikka Aalto-yliopiston kampuksen halki? Mitä ajateltiin siitä, ostaako teidän isä ja äiti sähköauton? Mitä ajateltiin lukuisista muista tällaisista asioista? Ja 10 vuotta on lopulta aika lyhyt aika, jossa meillä on tapahtunut ihan todella valtavat muutokset. Ja juuri keskustelin yhden teknologian kehittäjän kanssa, joka sanoi, että no, on tosi vaikea tietää, että milloin se sitten tapahtuu, se kustannuskeikahdus, mutta sitten kun se tapahtuu, niin kyllähän se sitten tapahtuu. Eli me aika monessa asiassa joudutaan odottamaan aika pitkään, kunnes se keikahtaa, mutta sillä kaikella työllä, mitä täällä tehdään, mitä tutkijat ja tiedeyhteisö tekee niillä ratkaisuilla, niin ne kuitenkin koko ajan ruokkii sitä kehitystä, jossa täysin uudet asiat tulee mahdollisiksi ja joiden kautta sitten kuitenkin pystytään tuomaan myös ratkaisuja tähän niin kuitenkin aika synkään kuvaan, jota täällä on maalailtu. Jes, hyvä. Joo, tuohon suomalaiset on
kieltämättä välillä melankolisia, mutta suomalainen sisuhan on myös hyvin tunnettu ja me ollaan tosi itsepäisiä, että kyllä me mennään vaikka läpi harmaan kiveen, jos pitää mennä. Mikä tavallaan positiivinen mun mielestä on mä niin uskon, että meidän nuorissa opiskelijoissa on tulevaisuus, mä näen niitä päivittäin ja ne on nyt on tavallaan tosi kiva ollut tämä vuosi. Selkeästi näkyy, että pandemiasta on aikaa ja on tosi positiivisia, aivan mahtavia. No, joka vuosi on ollut mahtavaa, mutta jotenkin semmoinen positiivisuus on tullut nyt. Tosi hyvä fiilis olla opiskelijoiden kanssa. Meillä on upea mahdollisuus tehdä aidosti kestävä energiajärjestelmä. Me on pieni maa, me tavallaan ei tarvitse muokata koko USA:n kokoista juttua. Tehdään se, näytetään esimerkkiä muille, viedään osaamista ulkomaille. Jatkuvasti puhun meidän opiskelijoille, että jos mä haluan olla energia-alalla, niin nyt on se aika, kun saa nähdä, mitä tulee tapahtumaan 15-10 vuotta. Ihan mieletön niin kuin näköalapaikka olla energiainsinööri. Oli jo tästä, että mitä niin kuin 10 vuotta sitten, että mitä tulee tapahtumaan, mitä Tuuli sanoi. Jos miettii esim. Kasvissyöntiä, niin täällä on tosi hauska, oli yksi päivä olin syömässä ja sitten oli ulkomaalaisia opiskelijoita oli siinä ja sinä päivänä ei ollut yhtään lihavaihtoehtoa. Ne kailotti tosi kovaa, että eikö tosissaan ole, että non-vegetarian options, että ei tosissaan tänään ole niinku. Niin se on ihan normaali, siinä ei ole mitään outoa. Jos katsoo, miten sosiaalinen menee, me pystytään tuomaan epäkohtia tosi hienosti esille ja tavallaan käydään keskustelua avoimesti, niin kyllä mun mielestä tämmöinen niinku, ja tavoite korkealle, ja kun puhutaan, että Suomen pitäisi saada niin kuin net zero, niin kyllä meidän täytyy tähdätä, että me tehdään Suomesta negatiivinen hiilidioksidi osalta ja näytetään mallia muulle maailmalle, miten se pitää tehdä. Atte kiteyttää paneelin tunnelmat. Yhdyn kaikkiin edellä mainittuihin ja lisäksi se, että me tiedetään historiasta, että isot yhteiskunnalliset murrokset on mahdollisia, kun ne koetaan välttämättömiksi, ehkä siinä ohessa innostaviksi ja reiluiksi. Et jos me näistä huolehditaan, niin kyllä meillä on esimerkkejä siitä, mitä voidaan hyvinkin nopea teollinen ja yhteiskunnallinen ja muutos ja murros toteuttaa, ja mä uskon kanssa, että sitä on todella hienoa olla tekemässä. Mä tässä kesällä lueskelin paljon Apollo-ohjelman historiaa, ja se on musta hieno esimerkki siitä, että 30-kymppiset insinöörit käytännössä vei ihmiset kuuhun, kun oli selvät puitteet ja tavoite ja innostava meininki. Kyllä mä sinänsä näen, että kun mä sanoin, että meillä on paljon matkaa vielä, se näyttää synkältä, mutta hyvä uutinen on se, että ei me oikeasti olla ihan hirveästi vielä yritettykään. niin sitten kun yritetään, niin mä oon aika varma, että tässä käy vielä ihan ok. Wrightin veljekset teki ensimmäisen motorisoidun lennon 1903 ja siitä muutama hassu vuosikymmen vuonna 1969 mentiin kuuhun. Ja meillä on tässä edessä vähän vastaavanlainen urakka, mutta eiköhän me siihen pystytä, kun kaikki ajattelee, että tämä on minun vastuullani. Ja jokainen työpaikka on vihreän siirtymän työpaikka. Mutta kiitos paneelille ja kiitos yleisölle hyvistä kysymyksistä.